silloin oli vaan niin helvetisti rahaa, että se pystyi maksaa kaikista palveluksista, mutta, mutta silti, silti semmoista olisi kiva haastatella. Joo, noista <coughs> tai yksi, mistä olisi myös kiinnostavaa kyllä puhua, on just nuo jengit ja tavallaan mikä se niiden, että niistä olet mun mielestä muissakin haastattelussa aina välillä, välillä vähän avannut, mutta mikä se, mikä se tavallaan mekaniikka ja dynamiikka niissä on, että miten ne jengit muodostuu ja miten niitä menee hierarkiat ja näin. Okei, okay. antaa kans... mennä vaan. All right. Voisitko kysyä että milloin sä ihan kertaa itse ajattelit, että sä oot rikollinen tai ammattirikollinen? Oh, heti tuli vaikea kysymys. Kyllä mä sanoisin, että äh, silloin kun nuo huumekauppabisnekset rupesi olemaan semmoista useita kiloja lentelisiin suuntaan jos toiseen, niin tota, kyllähän sitä silloin on niin ammattirikollinen. Mä oon tietysti ollut poliisin kanssa tekemisissä ihan pikkupojasta asti josta en mä muistan milloin eka kerran mentiin putkaa joskus mitä 15, 14, jotain, jotain semmoista. Silloin vietiin aina länsi Tikkurilaa putkaa ja se, se, on murheellinen tulla se, että sitten pikkupoikana takaisin länsi -Vantaalle. Mutta mä en kokenut silloin olevani mikään ammattirikollinen, enkä edes rikollinen. Meitä oli semmoinen nuorisojengi, mikä otti sen ajan semmoisia puukkojunkkareita. Ajeltiin sitten semmoisilla jenkkiautoilla vaikka Espoose ja vedettiin niitä vähän neppariin ja tultiin takaisin himaan. Se oli niin kuin sen kaltaista se homma. Mutta kyllähän nyt sitten, kun tehdään tuommoisia, miten yhteiskunta luokittaa tosi vaarallisiksi, tai niin kuin, miten tuommoista isoa huumekauppaa nyt kuvailee, niin totta kai silloin on semmoinen olo, että kyllä tämä on ihan mun ammatti. Tapahtuuko se jotenkin vähitellen se siirtymä tai liukumaset sinne niin sanotun ammattirikollisuuden puolelle? Vai, vai, voiko sanoa, että oli mitään semmoista yksittäistä ajanhetkeä, jonka, jonka kohdalla olisi tuntunut semmoinen selvä muutos? On varmaan aina ollut niinku krimis tai, tai, näin. Noihin yleensä ajaudutaan sillä tavalla, mutta mut, mut semmoinen ehkä mulla semmoinen selkeä, selkeä, milloin mä huomasin, niin sattui vaan semmoinen hyvä sauma, että mulla oli niin todella hyvä sauma tuoda isoin määrin kokaini Suomeen hyvään hintaa, niin se, ikään kuin se tilaisuus teki varkaan. Mut näille esipuheilla, tervetuloa Immu Ilmeen podcastiin. Pakko muuten heti kysyä, mistä tuo Immu kutsumanimi on tullut? Silloin, kun mä nuori poika ollut, tuli semmoinen, semmoinen TV-sarja kuin Sisko ja se veli, niin sen veljen nimi oli Immu. Se piti aina pipoa sille takaraivolla, se, se näytti aika tyhmältä. Ja mä pidän aina pipoa samalla lailla, niin mäkin näytän vitun tyhmältä kun se, mulle tulee niin kuuma, kun se on tuossa otsalla. <coughs> Siitä se tulee. Että se ei tule sukunimestä. Ja se on tullut jo ennen näitä rikollisaikoja. Joo, ihan pikkupojasta asti sanottu immuksi. No, että ei ole Kuulostaa, että itse asiassa kundit aika oudot, jos joku sanoo mikaksi. Tiedätkö, se syyttäjäkin sanoo immuksi, niin se, se vaan on niinku semmoinen... <coughs> no sillä mäkin tässä esittelisin, kun se oli se, mikä mullekin oli jäänyt, jäänyt <coughs> äh, Miten se muuten kuvailisit sit sun lapsuutta? Tai voisi vaikka heittää semmoisen kysymyksen vielä toisen, toisen tämmöisen muistin, muistin että mikä on vaikka ensimmäinen tai varhaisin muistikuva, minkä sä muistat lapsuudesta ylipäänsä? Äh, kyllä mä, kyllä mä ne maalta muistan. Mulla on tosi onnellinen lapsuus ollut. Mä, tota, äh, mä olin semmoinen 70-luvun alussa, kun mä oon syntynyt, mä oon vappupila, vappuaat on syntynyt silloin, niin tota, silloin tietysti jo kaikki oli aika semmoista vaatimatonta, että ei ollut rahaa hirveästi ja näin, mutta mä sain kasvaa isovanhemmilla siihen, siihen asti, kun mentiin kouluun ja sitten ruvettiin olemaan enemmän täällä pääkaupunkiseudulla, se just siellä Länsi-Vantaalla. Miss, missä sä olitkaan siis kasvanut sen lapsuuden? Missä päin Suomeen? Öö, Somerolla. Tai se on se äidin kotipaikka ja isän on kaskista, mutta Someron kuuluu se. Siinä lähialueella. Siellä mä olin lapsu, tein tuommoisia maatilahommia vaarin kanssa ja semmoista. Mutta tosi semmoinen turvallinen lapsuus ja semmoinen, että se ma maalla on niin semmoinen kiva paikka kasvaa. Tiedätkö, kun sä pyörit siellä, niin sä saat ruokaa joka talossa ja sä saat selkäskin joka talossa, jos et osaa olla. Se on semmoinen ihan hyvä meininki. Rehtimena. <laughs> niin. Entä sitten taas se kaupunkin muutto? No sitten... Sitten vanhemmat oli, meillä ei ollut hirveästi rahaa, ne joutui tehdä pitkää päivää. Ja tota, olla semmoisia juttuja, että mä tuun niin koulusta päästään 12 yhdeltä. Ja isä ja äiti tulee vasta ilta kymmeneltä kotiin, niin siinä oli sitten aika paljon sitä vapaa-aikaa, vähän, vähän, liikaa. Ja sit, sitä keksi kaikkea ohjelmaa ja kyllähän sitä sitten keksittiinkin. Oliko sul, tai sanoisitko sä, että nimenomaan yksi, yksi syy sitten, minkä takia, minkä takia sitten vähän liukui sinne rikolliselle puolelle, tai voisiko sanoa että tämmöiselle lain harmaalle alueelle nyt ehkä aluksi, niin että et siitä oli just joku semmoinen tietynlainen porukka? Varmaan joo, ja sitten sulle jää semmoinen jonkunlainen rooli siitä, kun mä, mä satuin olemaan pikkasen iso kokosempi kuin mun niin kuin kaverit, niin sitten sä sit oot semmoinen vähän pihapoliisi siinä, että kun tulee kaikenlaista jotain travolsiin, niin sitten pikkukundit tulevat tai olkapäästä, voit sä hoitaa tämä. Ja sitten mä hoitelin ne hommat, Et ehkä, ehkä semmoinen, mutta en mä niinku mistään vanhempiin rupea syyttelemään mistään. Mulla mul on parhaat vanhemmat, mitä ihminen voi koskaan saada, tosi, tosi semmoiset välittävät. Se, jos ne on ollut köyhiin, niinku köyhiä, niin eihän, eihän se ole niinku heidän vikat, niinku se, semmoinen asia – eikä silloin siihen aikaan ollut mitään semmoisia jotain iltapäiväkerhoja tai jotain, missä mis lapsi olisi voinut olla vähän pidempään. ne oli siellä oma onnensa nojassa. isä oli ehkä vähän semmoinen arkamies, tosi hyvä huumorintarja, mutta ehkä semmoinen vähän arkamies. kyllä mä oon aina kokenut semmoisen, että jos joku vittuilee tälle meidän perheelle tai aiheuttaa ongelmia, niin mun on hoidettava se homma. Ehkä silleen vähän roolit mennyt joskus vähän, vähän Sekaisin. Se talo on tavallaan semmoinen äijähahmo. tuli jo niin, sieltä pienestä niin, niin, joo. Oliko sulla sitten nuorempana, tai jos sä mietit ylipäänsä, että, että, minkälaisia vaikka roolimalleja sulla on ollut, niin mitä, mitä voisi nostaa esille? No mun semmoinen ehkä esikuva oli Cannonballin perustaja Jartsa. Se oli mua kymmenen vuotta vanhempi ja semmoinen mun esikuva. Siitähän voi näin aikuisena miehenä olla montaa mieltä semmoisesta kolmekymppisestä jäbästä, mikä pyörii 18-vuotiaiden kanssa, mutta silloin hän tuntuu vähän kovalti kovalta jätkältä ja semmoiselta hyvä auktoriteetti ja semmoinen karismaattinen kundi. Joo. Et esikuvat oli tavallaan jo sit sieltä kännäreistä ja niinku sitä maailmaa, niin tuntuu, että jos miettii niinku esikuvia, niin se tavallaan kuitenkin siinä vaiheessa jo oli ikään kuin ne intressit alkanut kiinnostukset suuntautua sinne suuntaan. Joo, voin noinkin sanoa. Toki silloin ei ollut mitään kanoboolia kun me ollaan tutustuttu. me oltiin semmoinen kaveriporukka, mistä myöhemmin tuli sitten kanoboli. perustettiin siinä samalla, samalla, kylältä, mistä mä oon kotoisin siitä rajatorpasta. Ja ei ne ekat jäsenet ollut mitään järjestäytyneen rikollisuuden henkilöitä. Ne, ne, oli niinku semmoisia vähän, vähän villejä, prätkäjätki, ihan normi semmoinen – prätkäkerho. Itse asiassa niiden meno oli vähän semmoista nössöä. Mä halusin paljon paljon kovempaa menoa. Sitten kun he pani sen cannonballin pystyyn, niin näytti oikeasti aika spedeeltä. Yksi reiskal oli kerho ainoa HD. Sillä oli välillä juopon napis ne liivit. Kerhon sihteeri oli kaihi. Sillä oli semmoiset isot, tiedätkö, niillä näkee saturnuksen niillä laseilla. Se oli niin kuin semmoista orkesterista, kun Jartsa pyysi, että lähdetäänkö juomaan, niin mä en, no ei varmaan lähetä ja mä mentiin vähän eri, eri, teitä sillä tavalla. Että mun, mun esimerkiksi se oma semmoinen jenkkiautoporukka oli kymmenen kertaa väkivaltaisempi kuin ne alkumetrit. Se, semmoinen oli se asetelma. Siitä kyllä tuli sitten rikollisjärjestö aika nopeasti tahdissa, mutta silloin – silloin oli jo ne alkuperäisjäsenet jo tippunut pois kelkasta. Miten tuommoiseen muuten sitten pääsi mukaan, että, tai mistä tutustui niihin ihmisiin, että oliko se jonkun niin kun, koulun kautta vai mentiin johonkin Ostarin pihalle hengaan ja sitten sieltä törmättiin vai miten, ne väylät oli, että sä esimerkiksi päädyit sitten tutustumaan No se, mä, äh, silloin siinä Rajatorpa Ostarilla oli semmoinen baari kuin mihin mä pääsin joskus 16-vuotiaana jo sisään muistin antaa ripalle sille portsarille vähän tippiä, niin mä oon silloin jo niissä käynyt, missä nämä aikamiehet kävi vaariset että siinä mä oon heihin tutustunut. Jartsa oli sen porukan semmoinen nokkamies tai miten mä sen kuvailisin, silleen se alkoi se homma. Että oikeassa kulmapöydässä, kun tarpeeksi usein hengaa, niin sitten saattaa päätyä porukkoihin. Joo, joo. Sitten me kä kä käytiin se sama porukka, kävi viettää juhannusta siellä aika lähellä, mistä mun isä ja äiti on kotosin siellä somerolla. Ja ne oli semmoisia ekojuhannuksia, kun me ollaan vietetty kimpassa ja ä, siinä tutustuttiin sitten sillä vähän paremmin. Siellä tuli paikallisten somerolaisten kaappikku myllyjä ja mä siinä sitten vähän jeesailin näitä Cannonballin perustajia ja, ja silleen me tutustuttiin. Se on tietysti nyt, kun mä puhun tämmöisistä myllyistä ja tällaisista, niin se voi tietysti tämän päivän ihmisiä kuulostaa hirmu semmoiselta jotenkin ra rajuutta mutta silloin oli ajat toiset. Se oli enemmän semmoista kundien välistä nahistelua. Se oli paljon reilumpaa kuin tänä päivänä. Ja esimerkiksi, että joku olisi käyttänyt jotain asetta tai jotain, niin se olisi koettu, tiedätkö, äärimmäisen häpeällisenä. Se, se, oli enemmän semmoista nujakointia. Jos joku pyllähti, niin siltä kysyttiin, haluatko lisää. Jos ei halunnut, homma jäi siihen ja sitten taas jatkettiin matkaa. Se on semmoista vähän erilaista. Niin nythän tänä päivänä puhutaan tosi paljon noista katujengeistä, millä siis käytännössä viitataan aika paljon tämmöisiä taustasi porukoihin, mutta kyllähän pääkaupunkisehto Helsinki näissä kaupungeissa on aina ollut suomalaisiakin tämmöisiä jengejä, mitkä on Ho. keskenään käynyt niin ku, sitten just näitä myllyjä ja muita. Joo, on, on toki, toki, mutta tota, vaikka ennen vanhaa kuitenkin vaikka joku pistooli oli vaan jollain rikollisilla. Nykyään kaikki aseet on joka toiselta teen avalla. Ja sit noit ikään kuin tälle ei sovita jokin yökerhoon, missä selvitellään niitä juttuja. No on aika, kyllä, kyllä, mä näkisin, että ne tulee koskettaa meitä normaali, meitä normaali kansalaisia <lopituloksen> enemmän, enemmän kuin mitkä prätkäjengit. Se, ne kuitenkin nahistelee paljon keskenään ja sitten niillä on ne chapterit jossain hevon kuusessa, jossain teollisuusalueella, mihin niillä nyt on varaa sit laittaa semmoinen pystyy. Se on ihan eri asia kuin se, että ollaan jossain ostoskeskuksissa tai yökerhoissa. Ja Ruotsissa on ollut nyt näitä, siis sivullisia jopa lapsi on kuollut. Eli just se ehkä pointti, että ne ei välttämättä ole niitä jengiläisiä, vaan myös sivullisia, kun alkaa koskettaa, niin silloin ehkä puhutaan siitä, että se jotenkin kokonaisturvallisuus yhteiskunnassa vähän uhattuna jollain tavalla. Joo, no ruotsalaiset saa syyttää siitä ihan itseensä. He on itse luonut ne rinkkepyyt ja muut, mihin ne on halunnut työntää ne, että ne olisi niin pois silmistä. Ja nyt kun ne on siellä 30 vuotta jyllännyt, ne ei ole integroitunut yhteiskuntaan, ne on luonut sinne tämmöisiä varjoyhteiskuntia, niin nyt tulos on sitten tämä. Sitten heillä on lisäksi, ei meillä ole tuommoisia aseita käytössä, mitä Ruotsissa on. Ruotsissa voit ostaa käsikranaatin sadalla eurolla. Tonnilla on aika kivasti jo kaikkea paukkuu siinä takakontissa, mitä heitellä se on aika paljon erilaisempaa kuin täällä. Tuossa muuten kun sanoit varjoyhteiskunnan, niin mitä sä ajattelet semmoisesta termistä kuin alamaailma noin yleisesti? Että onks, onks, niin, että jos, jos puhutaan ammattirikollisista, niin voiko ammattirikollisia tietyllä tavalla pitää semmoisena omana varjoyhteiskuntana, missä sitten pätee omat säännöt ja omat normit? Joo, totta kai voi. Ihan täysin, Kyllä meillä alamaailma on olemassa ja totta kai meillä on nämä yhteiskunnan säännöt, mitä meidän tulee noudattaa, mutta siellä alamaailmassa on sitten ne omat säännöt, mitä todellakin tulee noudattaa. Niistä se muikkari on sitten aika paljon pahempi kuin joku käräjäoikeuden tuomari antaa sulle ehdollista. Se, se on hiukan eri homma. Mä, mä niin kuin paljon mieluummin tuomiolla käräjäoikeudessa kuin siellä alamaailmassa. Haluatko se perustella vielä vähän pidemmälle? No totta kai se on sitten väkivaltaa tai sen uhkaa. Ja se on sitten aina huolellista väkivaltaa. Se harvoin on mikään lintsari poskelle, vaan se on sellaista, että sut teipataan nippusitteellä keittiön jakkaraa, ja sitten marinoidaan vähän uuteen kuosiin. Tämä ihmismieli ei kestä ihan mitä vaan. Ne, ketä mä oon nähnyt, mitkä on kokenut ton kohtalon, niin ei ne ole missään elämän syrjässä enää kiinni. Ne on semmoisia psyykelääkkeet hotkivii, semmoisia posttraumaattista reaktioita, bussi ajaa ohi, niin tulee vetellä tosua. Ei ole työkykyisiä. Se on, ne no, aika raju kohtaloit sitten. Oletko muuten itse ollut toteuttamassa näitä operaatioita? No on jo, kyllä. Se, eihän niistä nyt, mm. no niin se on ensinnäkin vanhenemisaika 20 vuotta törkeässä väkivallassa, että ihan hirveän yksityiskohtaisesti ei voi mennä näihin, mutta tota, on ollut messissä ja pistänyt äijää nippusitel kiinni ja vetänyt pesarillisen ihan palasiksi. Ja kaveri on pitänyt tykkiä suussa samaan aikaan, ettei se möly niin paljon ja sen kaltaista to- toimintaa. Kadottaako? No joo, niin se on sitten myös, pitää muistaa, että siinä on aina tarina taustalla, että kyllä ne yleensä, jotka päätyy tällaiseen, niin ne on itse mokannut. Se, se on harmi, että ollaan pelattu sitä peliä. Näin mä sen Ajattelen, mutta tota, ne on huumekauppaan liittyviä asioita ja sitten noissa hommissa aina, tai se on se pääasiallinen tulon ansaita keino ja sitten kun ne määrät menee niin kuin isoiksi, niin sitten myydään yleensä velaksi ja sitten ruvetaan hoitaa sitä velkasuhdetta ja se voi mennä aika pitkän matkaa, mä myyn sulle velaksi, sä myyt sulle velaksi ja sit sä jätät sen haise. Sä et ole mokannut tavallaan mitään, mutta sä oot mulle velkaa. Ja sä et pysty sitä enää hoitaa, kun toi sun kaveri ei hoida sitä sulle. Ja tota, tälleen näitä syntyy, näitä juttuja. Tuossa kans yksi semmoinen mun mielestä mielenkiintoinen, mielenkiintoinen kysymys oli se, että miten sä itse kuvailisit alamaailman sääntöjä tai niitä lainalaisuuksia, että vaikka, vaikka siellä ei sit pelattaisi yhteiskunnan normaaleilla normeilla ja normaaleilla säännöillä, niin, niin mitä, että onko siellä kuitenkin jonkinnäköinen, jonkin tai että onko ihmisellä jonkinnäköinen käsitys siitä, että millä tavalla toimitaan, tai että, että mitä on odotettavissa, jos ei toimi tietyllä tavalla? On, kyllä ne pitäisi olla. Toki tämä on nyt aika. Mähän on eronnut kymmenen vuotta sitten, että mun pitää puhua siitä ajasta, missä mä, olen. mä Selkeästi on näkemästän homma kuitenkin murroksissa, mutta koodisto ei ikään kuin kunnioiteta enää niin paljon. Tota, on tällaisia Milan jaffoja, mitkä keulii tuolle ja puhuu, että ne olisi jotain rikollisia. Tuommoiset ötökät niinku listitty ihan samantien, ei, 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 puhettakaan, että voisi niinku syyllistyä tuommoisiin juttuihin. Mutta semmoisia koodistoja nyt on, on tietenkin <köh> tärkein on vasikointi. Sä, sulle ei ikinä anneta sitä anteeksi, jos sä sille vasikalle voi tehdä mitä vaan. Siitä ei ole koskaan mitään seuraamuksia muiden rikollisten taholta. Kuka ei voi puolustaa sitä vasikkaa. Se on se ihan ensimmäinen koodisto. Öö, Mutta muuten se on aika tuommoinen vahvimmallakin. Ne, ne, se määrä ei ole eniten niin kuin voimaa ja, tai vaikutusvaltaa. Onko muuten vasikointi, niin tarkoittaako se pelkästään sitä, että jos – vasikoi kytille vai ihan tahansa kenelle muulle niin joka ei kuulu tähän? No vasikointi on tietysti monen näköistä, mutta nyt mä puhun sellaisesta asiasta, että nimet nimeet jonkun jostain rikoksesta poliisin pöytäkirjoihin, mistä se saa tuomio. Mun aikana se vasikaksi syyttely oli sitten niin kuin vakava asia, todella vakava asia. Ja siitä piti olla heti näyttää kiistaton näyttö. Esimerkiksi poliisin kuulustelupöytäkirjat, mihin sä oot sitten lärpättänyt ne asiat jos ei tällaista löytynyt, niin se, joka huuteli vasikaksi, joutui itse maksumieheksi. Entä sitten, jos miettii sitä, että miten, tai mä voisin kuvitella, että poliisi myös aina on ollut tietoinen tästä asiasta, niin millä keinoilla sitten poliisit pyrki saamaan ihmisiä kertomaan, kertomaan asioita tai, tai sitten paljastamaan muita rikoksia, ottaen huomioon, että kuitenkin poliisikin todennäköisesti on tiennyt, että, että, sitten, että jos, jos vasikoi, niin seuraukset ei ole välttämättä niin hyvät. No tota, mä en nyt tiedä kuinka paljon poliisi ajattelee semmoisen vasikan niin etuja sillä tavalla, että voi toivottavasti sulle ei nyt tule mitään ongelmia tästä, vai en mä usko, että se ihan näin on. Paljonhan voidaan sitten puhua ohi pöytäkirjoja. Sovitaan näin kuulustelijoiden kanssa, että hei, tämä meni tälleen näin, mutta tähän pöytäkirjaan mä sanon näin tämän asian. Ja silloin se tieto on sillä viranomaisilla, se on ihan samanlainen vasikointi, kun että sä puhuisit sen siihen pöytäkirjaan. Mutta se on meidän rikollisten sit vaikeampi näyttää toteen. Toinen voi kiistää sen, en mä oon mitään sanonut. Sitten pitää yleensä käydä jotain muuta sellaista, että no esimerkiksi joku tämmöinen, vain me kaksi tiedetään joku rikos. Kukaan muu ei sitä tiedä. Ja sitten se löytyy kuitenkin, me ollaan sit, se selvii jostain muualla. kumpu meistä on silloin puhunut sen asian. Silleen nyt ruvetaan sitten selvittelemään. Joo, koska voisi just, vois just kuvitella kuitenkin, että, että viranomaiset lähtökohtaisesti ymmärtää sen asian siinä mielessä, että, että tota, rikolliset ei välttämättä kerro, silleen spontaanisti, ellei sit siihen sisälly jonkinnäköistä, tai itse asiassa, no en tiedä, mutta voisi vois ajatella, että, että jonkinnäköinen vaihtokauppa, tai sitten, tai sitten jos miettii, miettii sen rikollisen näkökulmasta, että jos, jos on niin, että vasikoinnilla on huonot seuraukset, niin sitten voi kysyä silleen, että miksi kukaan vasikoisi poliisille ei no, ikinä yhtään mitään. Nykyään on vähän eri homma, nykyään on näitä exit-projekteja millä sä pääset sitten eroon näistä jengeistä. Ja sitten on näitä todistajan suojelujuttuja. Tämmöisiä ei mun aikana ollut. Ne, ne on hieno juttuja ja näin. Koska se vankeus siellä sitten on aika murheellinen, jos on vasikoitu. Siinä on hirveä ero sitten, että oot sä yleisellä tuommoisella osastolla vai oot se jossain pelkääjäosastolla. Se tunnin päivässä on selli, auki ja ei ole mitään muita toimintoja. Sitten siellä on myös ne muut, muut vasikat sitten, kenen kanssa ollaan. Se on aika murheellista. Ja sieltä tullaan yleensä ulos. Ja tuomiot loppuu ja sitten pitää tulla tänne siviiliin ja sitten sinua odotellaan siinä vankilan porteilla ja siitä se homma taas sitten jatkuu. Et se ei ikään kuin katoo se asia yhtään mihinkään. Niin kyllähän siinä sitten ne, miten oltaisiin turvassa, niin just on vähän nimenvaihtoa ja paikkakunnan vaihtoa ja ehkä maata olisi hyvä vaihtaa jotain tällaista. Mutta tosiaan mun aikana ei tämmöisiä ollut. Tota. Mutta kyllä siinä yleensä tehdään kauppaa, kauppaa noin, noin mitä mä tiedän, että yleensä tiedät, että poliisi lupailee sille vaikka mitä, että kun sä puhut, niin sitten sä saat puolet, tuo, puolet tuomiosta vaikka pois tai jotain vastaavaa se on paljon luvattu siltä poliisilta, koska sen päättää sitten kuitenkin tuomari ja hovioikeus ja näin. Ja ne voi sanoa, että et sä mitään alennusta saa. Sähän oot ollut tässä mukana ihan samalla lailla. Mun, mun jutussa aikanaan vasikat sai puolet alennusta. Me saatiin kymmentä vuotta, niin vasikat sai kuutta vuotta. Et sen verran ne sai siitä alennusta. Joo, nyt kun noista poliiseista puhuttiin, niin tuliko silloin aktiivi, rikollisen aikana usein semmoista fiilistä, että ei helvetti, nämä poliisit tyhmiä, että nyt niin näit, me viedään näitä ihan mitä me niin tahdotaan. Oliko tämmöisiä fiiliksiä usein? Ei, ei itse asiassa tullut. Paineet on aika kovat ja ne ei todellakaan ole mitään tyhmiä. Ne on ihan vitun smartteja, ne selvittää ihan ihmeellisiä asioita. Kyse se on toisinpäin ja sitten yleensä se juttu ei ole ton kaltainen, että se tarvisi edes mitään vasikoita. Ne on tutkinut sen niin hyvin, että se on ihan sama mitä sä sanot siellä. Tuomio tulee varmasti. Se on niin kuin taputeltu se juttu. Mutta jos puhutaan tällaisesta tilanteesta, mikä ei ole vielä taputeltu, että siinä yritetään saada joku, niin silloin, silloin siinä on se vasikoinnin mahdollisuus. Mutta tota, se poliisi on aika hyvin läsnä tuommoisessa elämässä, että jos kun mä oon ollut jengiläinen ja mä autolla vaikka, niin mut se topataan helposti pari kertaa päivässä. Sitten se auto kollataan, onko siellä mitään laittomuuksia, sitten ihmetellään sitä mun ajokuntoa ja näin. On vaikka jotkut kerhon bileet, niin poliisi on vahvasti läsnä. Siinä on kaikenlaista pönttöautoa ja kuunteluautoa ja teknistä tutkintaa. On mäki täynnä, kun siellä biletetään. Se on niin kuin sillä tavalla aika hyvin läsnä. Sitten lisäksi juostaan koko ajan jossain kuulusteluissa, milloin mistäkin jutusta. Ja ne muut jäsenet juoksee kanssa ja sitten ne kertoo, että hei se kysyy tällaista. Ja Mitäköhän se tarkoitti täällä, kun se kysyi tollasta? Että se, on, se on läsnä koko ajan. Vielä mitä tuohon vasikointiin tulee, niin voiko sen jotenkin tiivistää sillä tavalla, että et siinä missä Yhteiskunta, jos nyt ajattelee oikeuslaitosta, niin jossain vaiheessa ikään kuin antaa anteeksi. Tai siis sillä tavalla, että, että, että on mahdollista sitten sovittaa se rikos sillä tavalla, että on istunut se ja sitten se asia on, on periaatteessa niin kuin yhteiskunnan tasolta käsitelty. Mutta sitten alamaailma ei anna anteeksi. Että, että siellä ei ole mitään sellaista, että okei, nyt tästä on kymmenen vuotta, tämä on unohdettu juttu. He, no jos ajatellaan yhteiskunnan vinkkelistä, on todella tärkeää saada se ihminen vasikoimaan koska silloin sen rikollinen polku on taputeltu. Sitä ei siellä alamaailmassa anneta koskaan anteeksi. Eli jos sä haluaisit jonkun ihmisen pois sieltä, niin jos sä saat sen vasikoimaan, niin sen, sen tie on pystyssä, sillä ei ole mitään mahdollisuuksia enää jatkaa siellä, ainakaan missään merkittävässä asemassa tai semmoisessa. Tietysti rikollisuuteen mahtuu niin paljon, että pitää aina, aina sitten vähän rajaa, että mistä puhutaan. Kyllähän nyt kun jotain maksamakkaraa voi, pöllikaupasta kaupasta ja vasikoida ja taas ensi viikolla uudestaan. Mutta jos puhutaan ikään kuin tuosta meidän kovasta rikollisuudesta, meidän semmoisesta alamaailmasta, niin ei, ei siellä kyllä, jos se saadaan tietää, että se on vasikka, niin ei, ei se pysty siellä olemaan. Millaisia summia nämä muuten, siis karkeasti, että tämä huumebisnes, onko ne siis, puhutaanko ihan miljoonista euroista vai satoja tuhansia euroa? Että vähän jos sitä niin kuin karkeat suuruusluokkaa, että minkä kokoisia niin kuin hilloisia liikutellaan oikein? No isoin erä, minkä mä oon ostanut, niin makso 280 000, mä maksettiin käteisellä. Ää, voitot siitä on varmaan suunnilleen saman verran. Mutta ei tietenkään mene yksin mulle, vaan, vaan siihen on kerätty pottia. Näin. Se oli niin kuin Cannonballin semmoinen suuruusluokka. Koko ajan paljastuu isompaa ja isompaa, koko ajan isompaa juttua. Katiska oli vähän aikaa, sitten suuri, nyt siitäkin on menty jo ohi. Ja, ja tota, kyse. Se huumekauppahan katsoo sellaista, että ikään kuin se hyöty, hyöty niin kuin, ja hyöty ja haitta kohtaa vasta sitten, kun sä oot työntänyt sitä monta sata kiloa sitä huumetta. Sitten sit sä oot ehkä tienannut niin paljon rahaa, että sä voit laskea, että hei, okei, okay, jos tästä kosahtaa maksimit, mä lusin... Kuusi vuotta, mutta mä oon saanut tästä vaikka millin rahaa. Okei, okay, tämä on hyvä juttu. Mutta silloin kun ollaan työnnetty semmoinen määrä tonne huumeita ja revitty semmoinen raha sieltä kadulta, niin ollaan jo aika sitten oltu poliisin tutkassa ja tosi tosi harva ihminen pääsee semmoiseen lopputulokseen. Sitten pitää muistaa, että siellä tapahtuu hirveästi ohivetoja ja ja tota, sitten jää rahat saamatta ja no sitten se hakataan ihan mujuksi tyyppi, mutta ei se rahaksi enää muutu. Mutta kun ei sulla ole varaa olla tekemättä sitä. Jos, jos et sä kosta, niin se kostaminen on niin teko, mitä arvostetaan. Sun pitää kostaa kaikki tällaiset asiat. Jos et sä tee, niin se koetaan heikkoudeksi ja se johtaa siihen, että kaikki puliukotkin jättää sulle maksamatta kaikki velat, kun se on turvallista, siitä ei tapahdu mitään. Mitä kovempaa sä kostat, mitä ankarampi sä oot, sen paremmin sul pyyhkii siellä. Tuohon muuten, tai tuossa tulee mieleen kanssa semmoinen kysymys, että tai sanoisitko sä, että se väkivalta siellä alamaailmassa on puhtaasti instrumentaalista? Anteeksi, nyt mä en taju sun. Mäkään en mitä on instrumentaalista. Siis sillä tavalla, että se on nimenomaan, et se on nimenomaan työkalu, että siihen, siihen ei liity semmoista äm, tunnetta, että nyt olisi jotenkin kiva vetää ihmisiä turpaan, vaan se on semmoista, mitä tehdään, tehdään silleen hyvin laskelmoidusti. No ei se, ei se varmaan, se on jotain siitä väliltä. Se on työkalu ja tota, sille toimitaan ja tota, ö, silleen pitää toimia. Sun on pakko tehdä vähän esimerkkejä. Et pysy, se on myös osa sitä kuria ja, kuria ja semmoista. Niin tota, Mutta mut ehkä ei siellä kukaan niinku ketään hakkaa. se, se potkitta selvettiin sieltä. Entä oliko sitten semmoisia tilanteita, missä sitä väkivaltaa olisi kohdistettu sivullisiin siinä tarkoituksessa, että, et jollain tavalla saataisiin sitten luotua tämmöistä kauhua tai pelkoa muihin? No en mä ole tuolla siis ollut mukana. Tietysti joskus, kun mä oon viinaa paljon, niin sit musta on tullut häijymiä ja sit joku sivullinenkin on voinut saada sit vähän osumaa. Mutta niin kun, jos puhutaan sit jengistä, niin öö, yleensä ei tarvi, on paljon juttuja kato, kun ei, missä ei tarvi tehdä mitään. Mä, mä muistan, meillä olisi Salon seudulla semmoinen kiristysjuttu ja Vähän pienempiä kerhoja kohtaan, oliko niillä kolme chapteria tai jotain tällaista. Ja Riita oli tullut semmoisesta Prätkän moottorin korjaamisesta. Ja no sitten niitä mentiin vähän ojentamaan ja taidettiin siellä vähän ammuskellakin siellä kerhotilalla. Ja siitä tuli sitten tuomiot. Ja nyt jatkoi sitä suunsoittoa. Niin me ajettiin sitten koko Cannonballin voimalla noin 150 moottoripyörää sinne ihan vaan hengaileen. Se on, se on tietysti aika vaikuttava näky, ja kyllä ne huutelut loppuu sitten siihen, että ikään kuin sä pystyt silleenkin näyttämään sitä asemassa. Se on kuitenkin semmoinen 150 pyörää, niin se on semmoinen, jos ilman, se ei mahu suoralle, niin sä näet sitä helvetin kuulakypärää siinä sun naamaessa, niin se on, se on vaikuttava näky. Se on vähän niin kuin joku, onko se vähän niin kuin joku sotilasparaatia, että kun se, niin eri maat tekee, tiedätkö että nyt ne näyttää vähän muskelia. Joo, kyllä. Niin voi ajatella. Mutta voiko sanoa niin, että mitä siihen väkivaltaan tulee, niin se on etupäässä sitten kohdistunut muuhun alamaailmaan. Tai sitten semmoisiin tahoihin, jotka sitten on rikkonut niitä alamaailman omia Joo, tosi harvoin mihinkään muuhun organisaatioon pääsääntöisesti on sisäisiä juttuja. Kun se, se, kuvio menee sillä tavalla, että kerhon nokkamiesten tehtävä on hoitaa ne isot huumausaineerat. Sitten ne jaetaan siitä niin kuin alemmaksi. Eli yleensä kännäreillä se meni silleen, että chaptereiden pomolle, mitkä jakaa sen sitten omille jäsenille ja näin. Ihan, ihan basicki. Ja sitten ne jotkut mokailee siinä ketjussa ja niitä sitten ojennetaan. Eli kyse hirveän paljon on sitä sisäistä, semmoista, että se bisnes on kato se oma jäsen. Se Otetaan se uusi jäsen siihen kerhoon. Ne on niitä, jotka juoksee siellä kätköillä ja siirtelee niitä eri ja vie niitä joka paikkaan ja saa niitä tuomioita ja tota, sit niistä voi syntyä velkasuhteet, mitä hoidetaan. Mutta on tietysti sitten, esimerkiksi mun aikana oli tosi lähellä ö, jengi sota tuon United Brotherhoodin kanssa. Mulla oli isot riidat sen Keijo Vilhusen kanssa ja minkä mä semmoisella autopommalla ajattelinkin murhata ja tota, mistä lehdet silloin kirjoitti. Se oli kuitenkin semmoinen kahdeksan kiloa semmoista oli tarkoitus laittaa keken Audiin ja sitten semmoisen lämpösytyttimellä räjäyttää se. Se laitetaan pakosarjaa kiinni ja sitten kun sä lähdet siitä ajelee, niin ihan kohtaa ei tarkkaa tiedä, mutta sitten kun se pakosarja lämpenee, niin se auto lentää helvettiin siitä. Siitä oli joskus aikana iltapäivälehdissä isot jutut. Onneksi meni vituiksi, koska nyt istuttaisiin elinkautista. Niin onko Suomessa mitään tuommoisia tehtykään paljon? Siis jotain autoräjähdys, kun ei mulle ainakaan hermostunut tule mieleen, että No yksi tuttu jätkä räjäytti murhas, palkkamurhan teki siinä hotelli Helkan eessä, muistatteko? siinä oli semmoinen autopommi. Se oli yksi Ville, se oli mulla portsarina ja se sai 15 tonnin tämmöisen toimiksannon ja posautti sillä rahalla. Mutta se mokas sen ihan täysin. Se joutui ajaa niinku liian lähelle, että se sai sen, kun se semmoisella kaukosäättimellä se räjäytti, niin sitten sen oma auto saisiin osumaan ja se meni ihan sekoiluksi homma. Mutta siinä hotelli, Helkan eestä, rau, onko se Pohjoinen rautatien katu? Aika vähältä kuulostaa 15 tonnia. Tai Todella vähän lähtee sillä summalla. <häly> joo, ei, ei, joo. Mutta tämä onkin, kato, se semmoinen, puhutaan semmoisista, että joku jossain rikollisia, että se tekee rahaa tai... Niin se on esimerkiksi just semmoinen tabu. Todella vähän ihmiset tekee siellä rahaa se on päinvastoin. Ne on ihan perse auki ja ne on aika kusessa. On, jos mä sanoisin, että sadasta jätkästä ehkä kaksi tekee rahaa. Että on osa olla se verran häikäilemätön tai ahne tai manipuloita. Miten sen haluaa kuvailla? Mutta että ne saa se, käyttää sitä organisaatio hyväksi, että ne tekee rahaa. Onko nämä, tyypillis, tyypillisesti niitä, jotka on sitten näiden organisaatioiden huipulla? Just näin. Ja sitten sitten sä saat ne tekemään aika halvallakin kaikenlaisia asioita. No, sä tota koit sen, että en mä nyt 15 tonnista tappaisi jotain. Mutta helposti joku, vaikka huumausaineen erän siirtäminen, se saa siitä palkkioksi vaikka pari tonnia. Mutta se voi saada 13 vuotta siitä linnaa. Eikö se ole aika, aika niinku iso riski versus hyöty? Niin tota, mutta Tekee niin kuin aika halvalla niitä asioita. Sanoisitko sä, että sitten näissä rikollisjärjestöissä, niin meneekö se niin, että ihmiset jotenkin miettii sit aika lailla sitä henkilökohtaista hyötyä ja henkilökohtaista haittaa? Ja sitten se, että mitä, mitä vaikutuksia niillä omilla teoilla olisi sit muihin ihmisiin, niin sit se on semmoinen vähän, niin kun, että sitä, sitä ei sit välttämättä kauheasti mietitä. Ei sieltä olla siihen ajatella kyse. Mennään tosi härskisti oma etueellä. Tietysti siellä jauhetaan semmoista niin mantraa, semmoista loyalty, respect, brotherhood juttua. Se sitten ei toteudu kyllä juurikaan koskaan. Öö, mä oon nähnyt lukemattomat kerrat se, semmoisia juttuja, että kun joku joutuu linnaan. Saattaa joutuu kerho jutuista linnaan ja sitten sen jälkeen siltä ryövätään kaikki rahanarvoinen asia, moottoripyörät ja bisnekset ja kaikki. etkä kyse kyllä kyllä se aika härski menoon, mutta että siellä joku rupeisi ajattelee jotain, että mitä kaikkea pahaa tämä mun rikollisuus nyt aiheuttaa muissa, niin kuulosti jo tosi oudolta. Niin mit... ei, ei tommosia ei siellä funtsailla. Niin mit, miten tuo lojaliteetti? Et onks, tai jotenkin kuulosti siltä, että sitä, sitä, semmoista tietynlaista veljeyttä ja, tai veljeyttä ja lojaliteettia, niin se on melkein, melkein, jopa jossain määrin illuusio, jota sitten pidetään yllä. Ihan täysin. Mä, mä oon kokenut sen tosi karvaasti, ei, ei se pidä paikkaansa, mutta se, se, on semmoinen, vähän kato kuin joku uskon lahko, missä jauhetaan jotain, jotain mantraa ja sitten ikään kuin ollaan uskovinaa siihen, siihen hommaan. Vähän kuin se, joku poliittinen puolue niin, niin, niin semmoinen. Joo, että me ollaan veljiä ja me ollaan veljiä sitten huudetaan sitä aamustiltaa, mutta tota, sitten se totuus on kyllä. Ka kaikki haluaa itse sinne tota, paalupaikalle kuitenkin. Niin, niin. Sehän olisi hienoa ikään kuin, jos ne arvot toteutuisi sillä tavalla, että pidetään yhtä ja ei puhuta toisten asioista ja äh, ei pokailla toisten naisia ja mitä kaikkea tuommoisessa jengissä nyt on, niin äh, ei, jäädä velkaa toiselle, hoidetaan ne velat. Ei, ei tässä sitä, mutta totuus on kyllä sitten vähän toinen. Entä mitä sä kuvailisit sitä, että, mikä, mikä, mitkä on niitä äm, syitä, miksi ihmiset, lähinnä nyt ehkä etupäässä nuoret miehet, sitten ajautuu jengeihin? Tai että mikä, mikä, on sitten näiden moottoripyöräjengien vetovoima? No tuossa kenressä sä saat kyllä semmoista arvovaltaa, kun sä oot niin kuin, että sulla on isot hartiat takana, kuulut vaikka tosi iso järjestö. Nythän niitä ei ole enää paljon jäljellä. Cannonball on kielletty korkeamman oikeuden päätöksellä. Toki se on vähän vielä voimissaan, mutta varmaan hiipuu tässä ihan lähivuosina. Sä saat siellä semmoista uh, arvovaltaa. Varsinkin sitten, millainen asema sulla on siellä. Mä en, mä en oo käynyt katossa semmoista normaalia reittiä. Mä en ollut mikään hangaround ja prospect mikä olisi hakenut hyväksyntää, vaan mä oon ollut siitä hetkestä, kun mä oon laittanut liivit päällä, mä oon ollut siinä pöydässä tekemässä päätöksiä ihan samalla lailla kuin kaikki johtajat. Se johtuu just siitä, että se Jartsa oli mun hyvä kaveri. Ja tota, en mä tiedä, olisinko mä osannut semmoinen pestanpesiä ihan ollakaan. Mutta tota, mä en osaa niinku tavallaan, sitä, sitä kuvailla. Mutta mut se, on, se on semmoista, se kerho menee kaiken edelle, mitä käskyjä ei ikinä kyseenalaisteta. Ne tehdään sillä tavalla ihan siitä saman tien, jos, jos mä tälleen pomona menen sanoa, että vittu sä et 10 kiloa piiriä tuot ja vielä tonne, niin ei se toinen äänkytä siihen yhtään mitään. Että se, se on. Tietysti sit noin alkaa ole jos tulee vaikka, että joku jotain pitäisi, tiedätkö, naapuri kylän pena on nyt käyttäytynyt vähän huonosti, että käys moikkaa sitä, ja polvea sillä saman reissulla. Niin siinä rupeaa sitten, tulee vähän sitä änkytystä, että siihen tekijöitä on vähän vähemmän, mutta kyllä niitäkin löytyy. Pakko muuten kysyä, jos on nuori jätkä, sanotaan joku parikymmentä-kolkyt ja on jengiläinen, niin saako naisia paljon? Onko se hyvä siihen? no niin on kalvoi. siellä varmaan semmoisia, tiedätkö, tallihutsui pyöri jotain tuommoisia. Tom, joo, joo, varmaan. Ja ja niin kuin, varsinkin, oot niin kuin joku asema, niin onhan sitä niin kuin siinä, siinä, maailmassa aika rokkitähden asemassa, mutta sitten sit pitää kyllä vähän kysää että millaisia naisia sä saat, että se, se, siinä on sitten pieni semmoinen, halu, haluatko semmoisen pulverin enää itselleen, niin tota se, siitä voi olla montaa mieltä. Aivan. Entä tämmöinen tuli vielä mieleen tuosta auktori, tai auktoriteettiasemasta ja sit hierarkiasta, niin onko tämä kaukaa haettu? Et, meneekö se niin, että näihin jengeihin jossain määrin hakeutuu semmoisia nuoria miehiä, jotka sitten kaipaa semmoista auktoriteettihahmoa itselleen. Et, jos nyt miettii näitä, hangaroundeita hang ja niitä, jotka sitten tulee, tulee, siihen, että että semmoisia, jotka ehkä, ehkä sitten jollain tavalla tykkää siitä, tai että, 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 että esimerkiksi jos, jos omassa elämässä sitten on esimerkiksi tämmöinen tota, isähahmo puuttunut, niin sitten sit jotenkin semmoista tietynlaista isähahmoa sitten haettaisiin sieltä jengistä. Ja sitten vastaavasti niin meneekö se niin, että sitten taas jengien johtoon taas sitten päätyy semmoiset ihmiset, jotka sitten taas, tykkää siitä vallasta, mitä on sitten taas näihin, näihin muihin. No mä en tiedä, hakeeko se semmoista isähahmoa, pitääkö toi teoria vaikka se, mä en, mä, en tiedä sitä, mutta tota, aika semmoisia hassun asuja sinne hakee. Semmoisia reppanoita, mitkä ei yksin pärjää ja sitten sulla on niinku, ikään kuin siinä kerhoveliä mukana, niin sitten on hauskempi touhuu niitä kiristyshommia ja perin niitä velkoja ja kaikkea tällaista. Mä oon, mä oon kyllä tuosta niin samaa mieltä, että kyllä ne kerhojen johtajat on aika, aika häikäilemättömiä ja semmoisia. semmoinen mä oon itsekin ollut. Mä, mä niin kuin oon kelannut se heti, kun ihan ekasta kokouksesta lähti, että mä otan tää Mä saan 150 juoksupoikaa itelle, niin tää hoituu ihan helposti. Silleen mä oon ihan ensimetreistä ajatellut. Mulla olisi kuitenkin se sitä siinä jo vähän alullaan sitä huumekauppaa, niin, niin tota, mä koin sen semmoisena, että tämä on helposti haltuun otettava organisaatio ja sitten mulla on niinku näitä juoksupoikia. Kuinka paljon nyt sun omasta vinkkelistä, tai sun, sanotaan sun omast, oman kokemuksen perusteella, niin kuinka paljon sä sanoisit, että, että siinä, että on, on sitten päätynyt Päätynyt sitten tuommoisen organisaation huipulle, että siinä on ollut kysymys kasvuympäristöstä. Mä sanoit, että, vanhem, että vanhem, niin kuin vanhemmat jotenkin, että niihin oli hyvin läheiset sillä tavalla, että siellä niin lapsuudessa ei ollut mitään, mitään semmoista. Mutta että muuten, jos miettii sitten taas se, niin kuin ne porukat, missä on sitten hengannut vähän nuorempana, että kuinka paljon niillä on ollut vaikutusta ja sitten taas kuinka paljon voisi olla vaikutusta siinä, että, että jotenkin on, on lähtökohtaisesti äh, sillä tavalla jotenkin viri, virittynyt, ehkä jos näin voisi sanoa, että, että on ollut, että, että se joka tapauksessa se olisi vetänyt puoleensa se et, et riippumatta siitä, että missä päin Suomea olisi kasvanut ja mi, niin kun, äh, missä porukassa olisi heng, hengannut, niin joka tapauksessa olisi jollain tavalla sitten gravitoitunut tai siis niin kun, ei puu niin hienosti, että mä en tajua puolikaan, mutta mä yritän vastata tähän. Tota, äh, mit, mitään niin vanhempia tai tällaisia on ihan turha syyttää mistään. Itse on tehnyt omat valintani. Niin tota, äh, jos mulla olisi tämä elämäkokemus, kun nyt äh, mä oon käynyt sen läpi, mä oon päässyt niistä pois. Mä en ikinä menisi tuommoiseen en koskaan. Äh, mutta se on helppo sanoa nyt sitten jälkeenpäin ja noin. Ja se, Ö, siihen vaikutti semmoinen ikä ja mun sen hetkinen elämäntilanne ja, ja kaikki sellaiset. Se on se niin semmoisten monen asian summa. Mulla, mulla on se vahva se vapaa tausta, niin ikään kuin tuommoinen paikkerigenre on aika helppo ottaa haltuun, ei niistä nyt sulle hirveät vastust ole. Ja tota, ö, mulla oli semmoinen tilanne, että Mulla on semmoinen isompi portsaribisnes, mikä on vähän samankaltaista kuin siihen aikaan, kun joku prätkäjengi. jengi. Ollaan aika kovia kundeja ja se toiminta on vähän semmoista kyseenalaista, kun vedetään kaikki rahat liiveihin. Sä et voi millään työhakemuksella ha hakea niihin ykkösyökerhojen oville, vaan se menee niin suhteella aina. Siinä on niin paljon semmoisia samankaltaisia juttuja. Ja tota, Mulle tuli verotarkastus ja se oli sen ajan toimijoille. Yleensä kuolin isku. Ei ne firmat mitä mitään kun ne rahat on vedetty ohi. Ja ää, mä jouduin siinä sitten monen portsarin kanssa sille, ää, vähän, vähän ja Sitten mua vitutti niiden semmoiset lotkautukset, että kyllä sun nyt pitää ottaa tästä syyt. Ja, ja vaikka mä oon ja, jaettu ne rahat kiinni, se kaikkea tällaista. Ja, se on niin palkitsevaa laittaa ne liivit niskaan, kun sitten ne onkin. Ei, voitaisiko me sopii tämä homma jotenkin? Sitä vaan niin nautti siitä jollain tavalla. Eh ehkä tuon saman kysymyksen voisi muotoilla niin, että vaikka sä olisit kasvanut eri, kokonaan eri puolella Suomeen, niin olisiko sul, tai mitä sä, se, mitä se veikkaat, että, että olisiko joka tapauksessa sitten tämmöinen, tämmöisessä jengielämässä ollut vetovoimaa, että siihen ne olisi hakeutunut tavalla tai toisella. No en mä, en mä usko, että olisi. Tota. kyllä siihen vaatii, tietysti kaikki vaikuttaa kaikkeen ja en mä usko, että siinä West Endin syntyy tällaisia jatkiä kuin minä. Ni, niitä syntyy siellä Jumalan hylkäämässä rajatorpas, missä on 30 lasta samassa pihassa, kun kaikki lapsiperheet muuttaa samaan aikaan sinne, kun ne rakennetaan ja siinä jo syntyy aika kivat asetukset päähän siitä jengi hommasta, kun pyöritään semmoisessa nuorisolaumassa. Ja, ja sitten se ystävyys siihen jartsaan, siihen Cannonballin pressaan ja perustajaan, niin se oli tosi iso asia. Se oli mulle kuitenkin, vaikka tota vanhemmiten se jartsa nyt ei, ei tuntunut enää ihan niin kovalta jätkältä kuin silloin nuorempana, mutta silti hän oli tosi karismaattinen. Ja sitten itsellä oli semmoinen, että kun me ollaan frendejä, niin tästä ei niinku pakitella yhtään mihinkään, että tämä niinku, katsotaan ihan loppuun asti tämä homma ja semmoinen se asenne siinä oli. Kiinnostuiko sinua muuten koulunkäyntiä ikinä tai olisiko hyvä koulus? Ei mua kiinnostanut koskaan. Että aika, aika erikoinen kirjailija, kun ei osaa edes kirjoittaa ja hyvin huonosti lukeekin, mutta kolme menestyskirjaa kuitenkin tehty. Että. Niin mitä sä heitit tuossa 200 000, kun niitä on myyty vai mitä se oli? No tarkka taitaa olla jossain 250 000 tällä hetkellä kolmella kirjalla. Se on aika, aika paljon. Mä myin viime vuonna 105 000 kirjaa. Siinä oli mun koko saldo viime vuodelta. Se on, Suomessa voi pitää niin kuin onnistuneena kirjaa, jos se myy kymppitonni. Me ollaan niin pieni markkina, niin ne on tietysti tosi kovia lukuja, mitä, mitä tota – mutta joo, en osaa oikeasti kirjoittaa. Mä en niin itse kirjoita niitä kirjoja, vaan mä puhun ne. Mä puhun tommoseen kännykän, tommoseen audio ohjelmaan ja lähetän sen mailitse sitten kustantajalle, mikä litteroi sen tekstiksi ja sitten siitä se editoidaan kirjaksi. Sen takia ne ehkä toimii äänikirjana aika hyvin, kun se on ikään kuin kertaalleen puhuttuu tekstiin. Mä, mä en ole ainoa, joka käyttää tällaista tekniikkaa. Esimerkiksi lusinda Raili. myy jonkun 350 000 kirjaa vuosittain hän tekee samalla lailla. Ja toihan on hirveän kiva nykyään, kun just tullut nuo äänikirjat, niin, ja tosi moni myös tykkää mieluummin kuunnella kuin lukea, niin silloin periaatteessa yhä useampi pystyy nauttimaan niistä kirjoista, kun on se kuuntelukin. Joo, ja sitten se on aina yksi kerros lisää. Et sehän on vähän sama kuin eli juttelu. Sä voit lukea sen tekstin itsellesi monelle eri äänensävyllä. Sitten kun sä kuuntelet sen mun sanomana, niin mitä se selkeytyy paremmin, mitä mä oon tarkoittanut silloin. Onko, se vittumaista, hauskaa, mitä se on, sarkasmi tai näin. Minkälaista noiden kirjojen tekeminen on sulle ollut? Että tässä just, meillä on aikaisemmin ollut vieraana toi just Kari Hautamäki ja Juha Hernesniemi, jotka molemmat on just kirjoittanut sitten taas omasta, omasta elämästään. Niin, ja sitten ollaan kanssa kans tota, puhuttu, puhuttu kummankin kanssa vähän siitä, tai näissä keskusteluissa on noussut esiin myös se, että, että, että minkälaista minkä sitten niiden kirjojen tekeminen on ollut, niin mitä sä itse sanoisit? Ett, että minkälainen prosessi tai minkälainen, mitä ajatuksia se, tai, tai sitten tunteita niiden, niiden kirjojen tekeminen on nostanut esille? Siis ihan hirveästi tunteita, monennäköisiä. Sitä on niin alaston sen asian kanssa, kun se on sun elämästä. Se on, se on ihan eri asia kirjoittaa joku dekkari, okei, sun story ei ollut kiva, no mitä sitten? Mutta sitten kun sä teet sun omasta elämästä, sä joudut kaikille arvostelulle alttiin, sä oot niin alaston se asian kanssa. Mä oon ollut tosi tuskanen niiden kanssa. Ihan joka kirjan kanssa mulla on käynyt ihan siinä hetkellä, kun se on valmis, niin mä sanotaan että ei tuu vittu mitään kirjaa, mä tuhoan tämän tiedosto, tätä ei tehdä. Ja me sitten sit toinen, että ei, ei kyllä tämä nyt tehdään, sä oot kirjoittanut soppari alle. Kun sitä on niin tuskallinen se hetki, kun se on, Valmis sä, et voi sille enää mitään, ja sä odotat vaan se yleisön reaktio. Onneksi mennyt hienosti, saanut hyvän palautteen. Siis se on inspiroinut se kirja ihmisiin päihteettömyyteen. Mulla on tietää, sä varmaan tuhat viestiä ihmisiltä, että on lopettanut alkoholin käytön, että on saanut sellaisia hyviä asioita. Joku nuori ö, on päättänyt, että en mä Sielle. Ne on kuitenkin sen rikollisen maailman tuomitseviin ne kirjat. Niin tota, on, sehän on makea juttu. Tiedätkö, se onhan semmoinen hellyyttävää, kun mä otan vaikka ja siihen tulee pikkukondit ja ne odottaa erätaukoa ja sitten ne haluaa ottaa Sehän on aivan sairaan makea fiilis. Kun mä näen niistä kuitenkin, että on posket vähän punaiset, että niillä on ollut pikkasen kynnys tulla siihen kysyä sitä kuvaa. Ö, totta kai sitten tulee jotain pään aukomista, öö. mutta kun se suhde on sellainen, että mä julkaisen vaikka jonkun tube-videon, niin sit saa laittaa viisi nimeä suoraan estoon, mutta siellä voi olla 1500 kommentointia, että tämä oli makea juttu. Ni, e, e, ja esimerkiksi vaikka tuommoinen, jos mä lasken kaikki alustat yhteen, niin olisiko mulla joku 100 15 000 seuraajaa, niin se, että joku pari krimistä aukoo siitä päätä, niin mulla on ihan sama. Silloinhan sä tajut, että sä oot tehnyt jotain oikein. Se on niin kuin alkanut vituttaa niitä. <totit> Jos kukaan ei suutu, niin mikä ei muutu. <tit> niin. Sinä ei niin. Onko sulla ollut jotenkin lähtökohta niissä kirjoissa, että pyrkii esittämään mahdollisimman semmoisen raaan ra kuvan? Siis, siis sillä tavalla, että se on jotenkin jotenkin tosi ra raadollisen rehellinen tai semmoinen, että siinä ei mitään, mitään sitten jotenkin siistitä tai, tai mitään, mitään tota, jotenkin pistetä kauniin, kauniimpaa muotoa kuin miten asiat on oikeasti tapahtunut. Sen kirjan teos pitää pakottaa ole itsensä rohkea. Ihan silleen rehdisti vaan ja kertoo, miten ne asiat on. Se haisee siitä kirjasta. Ihmiset aistii sen, jos, jos se on jotain muuta. Mutta totta kai siinä on sellainen ihmiselle heikkous, että kun sä teet omasta elämästäs, niin mitä jos mä kertoisinkin vaan tämmöisiä mun menestysjuttuja, jätän ne kaikki paskat pois. Sellaiset kirjat ei myy ensinnäkään kauhean hyvin, koska sehän on vähän kuin kuuntelisi jotain Cheekin, cheekin biisi, että mä James Bond, jotain samaa meissä on, tai jotain semmoista niin skeidaa. Siinä on pakko, sun pitää pakottaa itseasiassa niin ruoskiin myös itse semmoisia, niin niin silloin siitä tulee semmoinen hyvä. Silloin se niin kuin myy. Miten sitten taas noiden kirjojen tekemisessä pitää sitten huolen siitä, että ei sitten kerro niitä asioita, joita sitten alamaailman sääntöjen mukaan ei myöskään saa, tai joita sitten alamaailman sääntöjen mukaan ei saa kertoa? Et miten, miten tasapainoilee siinä? <coughs> no, ei mun kirjoista kukaan joudu tuomiolle, mutta tota tavallaan ne kyllä sitten selvän saa kenestä puhutaan, varsinkin joka siellä kenressä on. Öö, mä oon kunnioittanut niitä alamaailman sääntöjä. Mä en ole koskaan vasikoinut ketään, en ikinä. Mun, mun, kaikki paperit voi tarkistaa, ei varmasti löydy mitään sellaista. Mut mä oon jättänyt sen elämän ja mä en kunnioita sitä koodistoa enää. Öö, mä oon eri ihminen ö, nyt ja tota, mä en välitä vittuukaan, mitä joku alamaailma ajattelee niistä mun kirjoista. Mä haluan olla esimerkki, että niille voi vittuulla, niitä voi vastustaa, niitä ei tarvitse totella. jos joku siitä ikään kuin rohkaistus, joka miettii sitä asiaa, että mä oon lähes, no hei toi immukin teki, mäkin voin tehdä tämän. Se, se olisi niin kuin se make juttu. Äh, mitä mä annan takaispäin yhteiskunnalle, mä kierrän kouluja puhumassa näistä äh, koulukodeissa mitkä on jonkun aika raako juttu. Siellä saattaa olla pikku kundeja, milloin seitsemän laitosta takana. Niin, tota, äh, niin kertoo niille, että mietin nyt vielä, koska asiat ei ole kuitenkaan ikinä niin huonosti, etteikö niitä itse saisi vielä vähän enemmän vituiksi. Se on niin kuin hyvä muistaa. Niin eli siis hetkinen, tänä päivänä sä et enää mieti sitä, että mitä, kun sä kirjoitat, vaikka, tai siis puhut niitä kirjoja, niin että mi, mitä nyt jollekin alamaailman tyypille voitaisiin tapahtua tai seurata? Että se ei enää niin kiinnosta vai? Ei, kun siitä mitä mieltä ne on siitä, että, et pahoittaako ne siitä mielensä tai jota ei. Päinvastoin mä yleensä provosoin niitä, niin kuin mä haluan aukoa niille päätä. Mutta mietitkö sä kuitenkin sillä lailla, että ei kukaan henkilö siellä vaikka pistetä kylmäksi sen takia, että sä paljastat kirjas jotain? Ei, mul, ei siellä semmoisia vaaran paikkoja ole. Kyllä siellä on ehkä yksi semmoinen, yksi hyypi joka on saattanut joutua vähän änkyttää siellä sitten – mutta mä yritän olla, tietysti, tämän elämän samalla lailla kuin se mustanaamio. sillä että mä oon hyvä hyville ja paha pahoille. Sille, kun vanha viidakon sanonta menee. Itse asiassa tuosta tulee mieleen yksi semmoinen, yksi semmoinen jännä, aasin aasinsilta, äm, tai tästä voisi mä semmoisen jännä aasinsillan. on jutellut yhden, yhden tota entisen karhuryhmälä, karhury, karhuryhmäläisen kanssa. Ja, ja tota, se sanoi sitä, että, et siinä oli jotenkin sellainen ajatus, että pitää olla, pitää olla, pahempi kuin ne pahikset, joita sitten tässä jahdataan. Et siinä, siinä, tilanteessa, että jos, jos sitten... Jos sitten ollaan aseiden kanssa jossain piiritystilanteessa, niin siinä, siinä, periaatteessa pitää, pitää olla sitten jotenkin niin kuin, pitää tarvittaessa olla pahempi kuin kuin ne pahikset. Mä en nyt ihan sana tarkkaan muistaa tästäkin keskustelusta. No, on se, se, on, se on varmaan Kustasperi Harri ja sen on helppoa. Itse asiassa ei, ei, Ai, ei. Tämä okay. on, yksi <laughs> toinen. Okei. Okay. Tota, samankaltaistahan se, sen jengin johtaminen on. Sun pitää olla ikään kuin kovempi jätkä kuin ne muut jengiläiset. Sä vaan pysyä sen ruodussa. Me mä, mä juttelin itse asiassa, mä tuli tuosta karhuryhmästä mieleen ja har, mä olin Harrin TV-sarjassa Messissä ykkös- ja kakkostuotantokausilla tuot ja sitten se mietti niitä, niitä, millainen niinku adrenaliiniryöppy se on, kun ollaan menossa johonkin. Ja sit mä vaan mietin, että ai jaa, sulla on semmoinen vittu fiilis, kun sulla on passi ja sitten sulla on se rajavartiolaitokselta lainassa oleva superpuuma helikopteri ja 150 äijää konepistoille. Et sua jännittää mennä sinne, sinne kerhotilaan. Kyllä se aika paljon jännittävämpää on sieltä toiselta puolelta katsoa, että tuolta noi tulee nyt kohta. Äh, mutta niin, äh, pitäisikö heidän olla sitten pahempi? Kyllähän, mä, mä, en jotenkin, mä en taju, että mikä poliisin työssä olisi semmoista, koska sinne mennään aina ihan järkyttävällä ylivoimalla. Ja kai se on varmaan joku semmoinen, että haluaa, että se operaatio menee smoothisti, että siellä ei tapahdu mitään. En, en mä tiedä. Joo, tämä ehkä, siis tästä, tosiaan tästä keskustelusta on jo pidemmän aikaa, että mä en nyt muista ihan kaikkea sisältöä, mutta se perus, tai että se mielikuva, mikä mulle jäi siitä, on, on just se, että, että se periaatteessa pahuus nyt tässä olisi viitannut siihen, että, että jos tulee tilanne, että on oikeasti, että mitään muuta vaihtoehtoa ei ole, niin silloin pitää olla se kyky vetää liipasinta, jos se on se, mitä siinä tilanteessa pitää tehdä. En mä usko, että tuommoiselle karhuryhmän erikoisjoukkojen jätkällä ole hirveästi niinku meidän luonteissa sillä tavalla, että ehkä jotain pieni juttuja sellaisia, mutta just tuommoinenhan se elämä ja kuoleman tilanne on. Jos ei sulla ole muut vaihtoehtoja, että sulla ei ole muut vaihtoehtoja. Ky kyllä se niin kuin, mä juttelin Harriin kanssa näistä pitkään ja samalla se on käynyt mun salilla opettelee mitä äijää pannaan tonttia, vedetään ja vedetään lättyystä ja sitten kun sillä on ollut jossain liikenteessä sellaisia tilanteita, että joku niinku haastaa sua silmillään, millainen tunne ryöpy, se vittu, katsotaan. Ja... Mutta sitten olet ehkä sen verran fiksumpi, että pystyt niin niellä sen. Mä en pystyisi, Mä nousisin autosta ja vetäisin sitä. mikä homma sulla siinä oli. Et sellaisia pieniä eroavaisuuksia, mutta hirveästi samaa. Niin, toi, toi just muist... hemmetin hemmeti mielenkiintoista pohtia silleen, että mikä on se, tai mitkä on niitä asioita, jos jos tarkastelee sitten alamaailmaa ja sitten taas vaikka karhury tai vaikka armeijan erikoisjoukkoja. Että mikä, mikä erottaa sen, että miksi, miksi joku sitten päätyy, päätyy, alamaailmaan ja miksi joku päätyy sitten vaikka karhuryhmän jäseneksi? Mulla on tästä hyvä juttu. Mun, mun hyvä ystävä kouluttaa armeijan tiedustelut, joita, eli meidän keihää kär kärkeä. Ja tota, hän oli vasta menossa niihin hommiin, oli merisotakoulussa ja mä olin ovella ja hän oli ryyppäämässä tullut pikku nujakka siihen ja hän lähti pakoon sitä nujakkaa, ettei joutuisi poliisin kynsiin ja juoksi sinne baariin, missä mä oon töissä ja sanoi, että päästä sisään, päästä sisään, mun pitää päästä hänen ja mä olin just ottamassa sitä tälle sujuvasti sisään, kun poliisi ajo siihen eteen ja sanoi, että sä et saa päästä sitä. No tää kundi löysi sitä siitä saman tien lanttuun niin, että se suikka päästä ja Lähti karkuun, mutta sitten hänen epäonnekseen, häneltä lähti kenkä jalasta, niin se juoksiminen hidastui niin paljon, että poliisi sai sen kiinni. Mä kävin oikeudessa antaa väärän valan siitä, että se kundi selvisi siitä. Mä sanoin, että ei siinä mitään lyötyä, että se lakki lensi siitä muuten vaan. Ja, ja Hän sai pitää virkansa ja nyt on kouluttaa meidän kaikkeista salaisin, kaikkeista niin semmoista kovinta ryhmää, mitä on. Multa taas esimerkiksi, mä hain kans poliis, äh, sotapoliisiksi, mä, hain, mä olisin halunnut sinne köysi laskeutua ja mennä kämppiin ja äh, konepistolle kädessä ja harjoitella niitä juttuja. Mutta mulla meni lomat silleen, että mä joudun semmoisen punkkarin kanssa pikku tappeluun, se puri mua naamasta. Mä joudun työntää sormen sen niin silmä että se saatana, sain ne leu, leuat irti tuosta naamasta ja sitten mä ajattelin, että vittu mä hakkaan toi jätkän nyt tästä hyvästä. Ja löin sitä sitten lanttuun, ja tuota, se pyörtyi siihen tavasti ja klubin eteen. Silloin siinä oli semmoiset nakkikiskat, siinä ei ollut vielä. Ja, meni semmoisen jenkkiautoon nukkumaan. Poliisi haravoista aluetta, mutta ei löytänyt mua, kun mä ihan vieressä semmoisessa jenkkiautossa nukkumassa. Mun molemmat kädet murtu siinä rytäkässä ja mä tulin lomilta sitten takaisin se purema kasvoissa ja molemmat kädet murtuneena. Ja sit mut kysyttiin, että onko mä tapellut. en, en ole. Että on ihan muita juttuja käynyt, mutta se sotapoliisihomma oli sitten siinä. Muuten vaan meni kädet ja... <laughs> niin, niin. jossain. Niin. Olisiko se voinut kuvitella semmoisen rinnakkaistodellisuuden, jossa sä itse olisit päätynyt sota sotapoliisiksi? helposti, jos ei olisi käynyt tuommoista juttua. Ihan helposti. Ja mistä mist, sitten tietää, miten elämän polut olisi mennyt sit sen jälkeen. Ö, mutta tota, sitten, kun sä oot heti vähän semmoisessa alekkorissa, ja, ja tota, sulla on tuommoisia juttuja siinä, niin sitten se menee vähän toisella tavalla. Sitten ei välttämättä ole 115 000 seuraajaa, tai mistä me tiedetään, mutta... No joo, mä, mä oon ollut tietysti äärimmäisen katkera tuosta mun tuomiosta. Mua, mua on vituttanut se ihan sairaasti. Mutta mutta vasta niin nyt on osannut kääntää sen voitokset. Se on juurikin noin. Ilman sitä tuomioon niin en mä olisi tässä asemassa, ja ei olisi nuo kirjat mennyt tolleen ja Paljon seuraajia. Se on, se on vaatinut sen. Minkälaista se vankilasoleminen oli? Ja oikeastaan vielä ennen kuin vastaat siihen, niin muistaksa sitä hetkeä, kun sai kuulla, että okei, nyt tästä tulee, että nyt tästä tulee Muistan, että mä, mitä mä, silloin on miettinyt? Vittu, mä muistan sen niin, kuin, niin hyvin kuin se vaan voi muistaa. Se oli Mansikka Mäki oli, me odotettiin, että se tuli kanslian päätöksellä. Ja mä, mä olin täysin varma, että se menee nurin, kun se oli mennyt käräjäoikeudessakin nurin. Mitkään vuorosanat ei vaihtunut, ei, ei mitään. Tämä on, on, taputeltu juttu, mä en saa tästä mitään. Päinvastoin tuun saamaan korvaukset, koppikorvaukset monet kuukaudelta. Ja sitten kun se mansikkamäki soitti, että sä saat kymmenen vuotta, niin mä repesin nauraamaan. Mä, mä olin, että älä jauha paskaa, en varmaan saa. Mä luulin, että se vittuilee mulle. Ja sitten se että ei minä voi tällaisilla asioilla leikkiä. No sitten seuraava puhelu oli Jonat, kun karhuryhmä oli just siellä sit meidän kämpässä pidättämässä mua. Ja silloin näinkin tyhmä jätkä tajui, että ei, eipäs tainnut kusettaa se lakimies. Kyllä mä, kyllä mä sain kymmenen vuotta. Heitin luuri mereen ja käveli baariin. Ja on sit, olin sitten yhden toisen poliisin kautta yhteydessä siihen mun tutkijaan. Ja sanoin, että mä tuun seuraavan maanantain lusittan pois, mutta nyt pitää ottaa vähän keittoa. Ja vedin siinä sitten pitkä viikonlopun keittoa. Se maanantai tuli aika äkkiä. Sitten sörkkää lusimaan se pois. Kyllä siinä oltiin aika hiljasta poikaali. oli isäukko, mutta sinne vei ja, ja hirveä darraja kymmenen vuotta niskassa. Ja... Mutta sitten sit mä näin siinä portilla mun vanhan friendin, semmoisen, mikä oli portsarina monet vuodet ja treenannut judokin tuossa vähän samaan aikaan. Ja... se heitti niinku yläfemmat mukaan, että vittu immo, sä sait hirveän kakuja. Sitten mä repesin nauraa, no niin sain. Ja, ja sitten sit se tunnelma la... niinku rentoutuu, se onkin joku tuttu jätkä, mikä ottaa sitä vastaan. Ja... Mä sanon, että se mulle jonkun kivan selli, että mun ei tarvitsisi heti myllyttää. Kun mä tiesin, että siellä voi olla muita kilpailevia rikollisjärjestöjä jäseniä ja semmoisia, että, että, se lähtisi vähän isimmiä. Se lupas katsoa mulle kivan kämpäniä. se ei ollut mikä kiva se kämpä. Se oli semmoinen paljuselli osasto, missä oltiin niin kuin samoissa oloissa kuin 1881, kun se on perustettu se saarin ajan rangaistuslaitos pikilattiat ja paljusellit, ei tule vesi selliä. siitä tyhjentelet sen edellisen asukkaan jätökset siitä paljusta ja rupeat käymään kodiksi, niin siinä on ihan makea fiilis. Piditkö silloin sitä tuomioa oikeudenmukaisena, kun se tuli? En, en missään tapauksessa. Enkä pidä vieläkään, mutta tota. Äh. Minkä takia muuten et, et pidä vieläkään? Mä sain rahoituksesta sen tuomion. Ja tota, se kuvio on mennyt sillä tavalla, että yksi virolainen kundi, yksi eki, myi velaks huumosaineen ronkaiselle meidän pressalle. Ja tota, tämmöisen jutun rahoituksesta on tuomittu. Itse asiassa se eki on sen silloin rahoittanut, kun se on myynyt sen velaksille ronkaiselle. Mutta humejutut on vähän semmoiset, niistä tulee helposti tuommoisia sivuosumia, kun se on ikään kuin semmoista kuvitteellista se näyttö monta kertaa. Toki menee monta kertaa oikeinkin, mutta on, on semmoisia, mä tiedän semmoisia juttuja esimerkiksi, että on löytynyt pari grammaa piriä, mikä on aika pieni määrä. Sitten oikeus päätyy sellaiseen tulokseen, että lasketaan tämän pussin tilavuus, mistä on ollut, ja sitten saadaan sit 44 kiloa, ja sitten lusit sitä 44 kiloa. Niin tota, siinä, siinä on semmoisia juttuja, kun se... No, monta kertaa, tämä on esimerkiksi tyypillinen juttu. Sulla löytyy vaikka 200 grammaa huumetta. Mutta sitten lasketaankin, että sä oot käynyt tuossa osoitteessa 30 kertaa. Sulla on joka kerta ollut tämä 200 grammaa huumetta. Ja siitä saadaan laskukaava, mistä saadaan aika paljon sitä huumetta, mistä sut tuomitaan. Toki sulla voi olla, että sulla on ollut aina se messis, mutta voi olla myös, että ei ole ollut. Mutta mut mä en halua tästä, tiedätkö Mm. piipittää tästä mun tuomiosta näissä tämmöisissä esiintymisiksi. Siis kun tota, ettei tuu semmoista kuvaa, että mä niinku kiilotan jotain kilpeen, niin että mä oon tässä nyt syyttömänä vaan sitten ja mulla on tehty tämmöinen vääryys, kun niitä on niinku paristaan muuta juttua, mistä ois voinut antaa ihan saman tai enemmän tuomioon, niin se, se oli hyvä, että se kävi mulle ja se ehkä vähän ajan kysymys, että milloin se sitten loppupeleissä tuli ja mistä tuli. Joo, Et siis silleen mua ärsyttää, että se tehtiin noin, että musta se on niinku kytiltä semmoista epäurheilijamasta käytöstä. Miksi ne polta mua semmoisesta, niinku, missä ei ole mitään autteja, että sä oot tehnyt sen. se on niinku helppo hyväksyä, mutta sitten kun vedetään tolleen mutkat suoraksi, niin sitten tulee itsellekin semmoinen, että paskapäät ei pelaa reilusti. <laughs> sitten joutuu piipittämään sitä asiaa. Olisi kattonut, hei, sitä seurantaa puoli vuotta pidempään, niin olisi jäänyt kiinni jostain, mikä on oikeasti tehnyt. Niin ei siinä Mutta niin kuin mä sanoin, niin mä oon vasta niin nyt saanut sen omas pääs käännettyä voitoksi, koska se oli hyvä, että mä sain sen tuomion, mä sain ne jutut poikki. Mä en tee semmoisia enää, mä pääsin irti niistä kuvioista. Mä en olisi ikinä lopettanut ilman sitä tuomioa, en koskaan. Tota, se tarvii semmoisen ravistelun. Niin onko se niin, että jotkut, tai kun just silleen välillä keskustellaan siitä, että, että, että onko vankila, vankila sellainen hyvä rangaistusmuoto, tai, tai sitten, että pitäisikö tietysti tilanteessa antaa ehdollista, niin sanoisiko se sitten oman, oman kokemuksen perusteella, että se, että, että tuli nimenomaan linnaa, niin se oli se, mikä sitten sai, sai silleen ajatukset vähän uusille urille. No sitä ehdollista ihmiset ei pidä edes tuomiona. Se, siihen asenne on noudataan, niin vaikka se on niinku tuomio, mutta näin. Kyllä se pitää saada sitä linnaa. Mulle kävi just niin, että kun mä sain sen kovaa, kovaa niin monta vuotta, kun sä oot siinä, just siinä mietit sen paljon tyhjennyksen jälkeen, että vittu mä oon täällä viidet joulut ja viidet juhannukset ja viidet kaikkeen niin, niin tota, sitten se sun elämä on siellä monet vuodet. Ja sitten kun siinä kongilla käyskentelee, että se kaiken näköistä tekijämiestä, mitkä hölöttää, kuinka kovi äijä ne on ja miten kovi juttuja ne on tehnyt ja kaikkea, niin kyllä mulle se siinä, siinä se sitten niin valkeni, että nyt jotain muuta välillä. Nyt, koska sinne se päätyy se homma. Se on, se on ajan kysymys noissa ton kaltaisissa jutuissa, mitä mä oon tehnyt, että sinne linnaansa joudut. Mun, mun, kaikki sellaiset ihmiset, kenen kanssa mä oon tehnyt noita tuota bisnestä, lusii tällä hetkellä hirveät kakkuja, ihan älyttömiä, niin yksikään ei ole vapaana. Se on vaan niin kuin, olisi tyhmää ajatella, että itselle kävisi jotenkin muuten, olisi jotenkin viisaampi, jotenkin smartimpi. Kyllä noissa tommos, järjestäytyneessä rikollisuudessa se syyni on vaan niin helvetin kovaa, että kyllä se, kyllä se kosahtaa sieltä. Et tulevia kirjailijoita on odotettavissa sieltä lisää. Ihan varmasti, ihan varmasti, että toivottavasti jengillä on sitten rohkeut myös kirjoittaa niistä, että öö, se on kuitenkin, mä ymmärrän, että se kiinnostaa jengiä, kun se on semmoinen suljettu yhteisö, sieltä tihkuu tietoa aika vähän ja aina rikollisuus on kiinnostanut. Mutta se ei ole semmoinen se tilanne, kun vaikka joku voisi, joku nuori, joka saattaa seurata tätä teidän ohjelmaa, että toi Immu on ihan idiootti, että mä tekisin yhden iso jutun ja mä irtaudun siitä, että olisi niinku smartimpi se. Se ei mene niin, se, sä ajaudut niihin. Ensinnäkin sun pitää olla hirveä luottamus, kelle sä voit myydä semmoisen jutun, että sä saat ne sun rahas ja se ei puhu poliisille, jos se jää kiinni. Siinä tarvii olla semmoinen side. Semmoisia ei synny ihan tästä vaan. Ja, ja tota, sit kuka taas myy sen sulle, pitää olla hyvä luottamus. Niihin ikään kuin ajaudutaan. Sitten se poispääsy niistä hommista, niin koko ajan on joku juttu kesken. Kun mä kerroin teille, että se myydään vaikka velaksi. Semmoisen velan hoitaminen voi kestää puoli vuotta, vuoden. Se yskii sitä sitä mukaan, kun se myy sitä kamaa. Semmoisia juttuja on sul siellä täällä kesken. Sitten sä itse odotat sieltä täältä tuolta huumausaineerää. Sä oot sillä tavalla mukana siinä pelissä. Niin se ei ole ikään kuin semmoinen tilanne, että mä teen nyt tämän ja sitten mä lähden menee. Jep, jep. Entä muuten se vankila-aika? Mitä kaikkea, mitä kaikkea, siitä voisi kertoa? Ja sitten se, mikä, mikä kiinnostaisi, että tuli sitten vankila-aikana jotenkin enemmän mietittyä sitä, että minkälaisia seurauksia sitten taas niillä omilla rikoksilla oli sitten taas ympäröivään yhteiskuntaan? No mua ei ole rastannut oikeastaan tuossa mun omaa päätä kuin Otto, mun poika, pieni poika, että et miten se niinku handlaa sen tuomion. Se lapsuus on niin ainutkertaista, että sitten sä menetät jotain, mitä sä et saa aina takas. Ää, se, se, oli se, mikä mun päätä rassasi. Ja väli kanssa soitti, niin itkohan mu tuli, kun mä kuulen semmoisen lapsen viattoman äänen siellä ja sit, sit semmoinen tuskasi, että rupeaks nää ötökät hyppii mun silmille, kun mä olisin piidaan kongilla ja semmoisia tuntemuksia. Mutta sitten kun se Otto rupesi käymään siellä vankilassa ja mä näen sen semmoisesta kehon kielestä, semmoinen iloinen loikki se on siinä, kun se näkee isänsä, niin mul niinku se ikään kuin se tuska lähti pois, että kyllä, me, kyl me pärjätään tämä tää ja kyllä tästä. Öö, tota, onks mä miettinyt niitä seuraamuksia? En, en mä ole miettinyt niitä seuraamuksia yhtään. Se, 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 asenne pitää olla siinä hommassa, että siinä pärjää semmoinen, että ihan sama mitä tuomio tulee, tämä tehdään nyt näin tämä asia. Sä, äh, sä, niin sillä tavalla käyt vähän sotaa sitä yhteiskuntaa vastaan, että, äh, et siitä ei niin peräännytä tai puhuta tai tehdä mitään diilejä mistään hinnasta. Mitä sä veikkaat, että, miksi, tai että mikä, siinä niin kun, mikä siinä alamaailmassa sitten on ollut se jotenkin houkutteleva asia? Tai siis silleen, että mikä, mikä on se syy, minkä takia sinne on jotenkin, jotenkin ajautunut? Tai mun oli jännä, mitä sä sanoit, että niin sota yhteiskuntaa vastaan. Että mistä siinä jotenkin on silleen? No mä oon tietysti, kun en ole ikinä oikein tehnyt mitään, oikeita töitä tai semmoisia. Mun, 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 ajan ne portsarihommat, niin ne oli semmoista. kun mä oon aina ollut tällainen, että mä oon seissyt siinä dörtsille ja mulla on tuotu vaan rahaa näin, mitä mä laitan taskuun sitten. Ja se huumekauppia homma on samanlaista. Sä oot vaan käsi jos näin ja ne dealerit tuo sulle rahaa. Ei, se ei ole, se, se ei ole semmoista niinku, kun joku ajaa jotain lakasin konetta, öö, öö, semmoista. Öm. Niin tota, anteeksi, nyt mulla meni ohi kokonaan, mitä mun piti vastata. Ää... Sota yhteiskuntaa vastaan. Niin, sota yhteiskuntaa. Tulee? Niin, kyllä siitä ehkä sitten muodostuu semmoinen rebel, rebel Ja kun sinne sun kaikki ystävät on samanlaisia. Kaikki tekee sitä samaa asiaa ja sulle ei ole ikään kuin semmoisia, ei tule kukaan kertoa, että toi ei ole nyt arvostettavaa, kun on arvostettavaa maksaa näitä veroja ja hoitaa näitä velvoitteita. Kaikki on sama henkisi, kuka ei katso sua kieroon sillä tavalla, mitä se teet. Kun sitä just miettii, että onko onks, onks tommonen, tai alamaailmassa oleminen jotenkin helpompi vaihtoehto rahan tienaamisella? Tai just kun sanoit aikaisemmin, että siellä on sadasta, sadasta äijästä ehkä kaksi, jotka, jotka sitten niin tienaa rahaa ja kaikki muut, niin he jatkuvasti sille ei rahankaan takia, niin kuin mä sanoin, siellä todella harva tienaa jotain. Ja mäkin on tienannut joskus tosi paljon, mutta sitten se rahaa myös menee semmoiseen prassailuun, tiedätkö, kun se, sä näyttää, että minä olen maksukykyinen, minulle voi tietää, kuinka paljon vaan tätä huumetta, minä järjestän nämä rahat ja sitten ne autot maksaa 200 tonnia ja on kultaiset rollet kädessä ja se on niin semmoista se jakalet niitä, kun jotain lounassa oli tarjoilijoille, sä, se on semmoista niin monopoli sillä ei ole mitään arvoa sillä tavalla, kun se olisi tehty ö, työllä. Ja lisäksi se voidaan ottaa suut pois, koska vaan. Jos tulee just joku tuommoinen huume-juttu, mistä mäkin olen kiinni, niin ö, sit sen jälkeen, kun sua tutkitaan, niin kaikki rahat on siitä huumekaupasta. Ei, sä et olekaan ollut portsarina ja tienannut siitä, vaan nämä kaikki rahat on siitä huumekaupasta ja se todistustaakka voi olla aika iso, millä sä sitten joutuisit näyttää, että miten sä oot tehnyt nämä rahat ja sitten sä menetät sen omaisuutesi. Mutta onko kuitenkin niille, jotka sitten taas vaikka ensi kertaa lähtee siihen, siihen bisnekseen mukaan, niin liittyykö siihen ajatus, että, että, nyt tehdään helppoa rahaa? Niin mä luulen, että on semmoista työtä vieroksuvaa jengiä, että se ei vaan ole se vaihtoehto, että mentäisiin johonkin duuniin. Öö, se hu- huumekauppa on musta semmoisille idioteille, mitkä ei osaa mitään, koska se, se ei ikään kuin se riski ja hyöty ei kohta missään vaiheessa. Mutta silti se on niinku vähän samaa kuin joku verkostomarkkinointi, että sulla, sulla tarvii nolla euroa rahaa, sä saat tämmöisen nyytin velaksi, mistä sulla on mahdollisuus tehdä sitä fyrkkaa. Ja ne tyypit, jotka pyörii noissa chaptereissa, niin Kyllä sitä pulveria menee sitten ihan kivasti kaupaksi, että kyllä siinä semmoinen niin tekemättä oikeita töitä, niin on mahdollisuus tienaa jotain, jotain mutta ei, ei sillä mitään omaisuuksia tehdä, koska me, jotka johdetaan sitä hommaa, niin me, me tehdään aina se sillä tavalla, että sä saat nyt vaikka tästä kilon velaksi tätä tavaraa, mutta meillä on tähän mennyt nyt, muutama tonni rahaa. Meidän pitää saada eka tämä meidän oma, mikä tässä on kiinni. Pidät sitten ne loput. Semmoinen se on yleensä se diili ja sitten siihen tehdään semmoinen aika tiukka maksuaikataulu. Ja aluksi moni hoitaakin sitä hyvin. Ne kuskaa meille sitä rahaa ja siinä toivoisi, että ne saa sitten jossain vaiheessa sitten ne omat pois. Siinä vaiheessa, kun se meidän velka saldo on aika nollis, me työnnetään jo uusi erä. Hei, kato, ota tämä tästä näin. Ja sitten yleensä mitä siinä käy, niin se on, juossut vuosikaudet vaan meille sitä rahaa. Se ei, ole, se ei olekaan saanut nauttia niistä omista jutuista. Ja silloin, silloin, yleensä tulee ihmiselle se ajatus, että hei helvetti, kyllä mäkin tästä jotain itselleni otan. Milloin meidän ne rahatiput, niput pienenee? Silloin kun mä semmoisessa tilanteessa sanon muille kerholaisille, että vittu toi on rotta, toi vetää ohi tästä. Kukaan ei kyseenalaista sitä, että onko se asia näin vaan se saa siitä koko sen orkesterin vihat päällensä. Semmoinen se yleensä on se kuvio, miten se menee. Siellä ei ole ammattiyhdistysliike puhumassa niin kuin pienen työntekijän puolesta. Semmoista tosi törkeät ihmisen hyväksi se on. Joo. Voisi pikkasen vielä palata, palata aina taaksepäin tuossa. just sanoit sitä, että oliko se sun isäukko, joka heitti sut sinne vankilaan, niin oliko sun vanhemmat kuinka tietoisia siitä, että mitä, mitä kaikkea se sitten puuhailit nuoruudessa. Tai et, et esimerkiksi niille se että tuomio yllätyksenä vai oliko niillä joku, joku semmoinen haisu, että jotain tämmöistä voi olla odotettavissa? No, vai oliko ne mukana hommia? <coughs> no mun isä ja äiti on tietenkin kohdeltu ku kuningatar tai kuningasta, kun ne on ollut on tarjottu autokyydit ja käyty kauppareissut heidän puolestaan. Ja se on johtunut mun asemasta. Ei ne ole kokenut mitään turvattuutta se, semmoisen kerhon takia. Että se, on, se on, enemmän semmoista, että ne kundit on nuoleskellut niitä mun isä ja äiti, kun ne on mun isä ja äiti. Mitä ne on sitten tiennyt, niin tota, kyllä ne varmaan on niin tiennyt, mutta ne, Meillä on semmoinen puhumattomuuden kulttuuri, että näistä, näistä jutuista ei niin kuin puhuta kotona. Ihan samalla, kun on se niin kuin vähän semmoista saivartelua sanoa, että ei, mun vaimo ei tiennyt näistä mitään, Jonna ei ole näin tiennyt näistä mitään. Totta kai se on tiennyt niistä, mutta sitten semmoisista tosi pahoista jutuista mä oon yrittänyt sen niin kuin säästää silleen, että jos mä tiedän, että nyt tuosta tulee ihan vittu raivona tota kamaa ja se on sovittu vaikka meidän himaa se luovutus, et ne on silloin sitten pois siitä, että jos käy jotain, niin ei ole siinä. Ja, ja, ja semmosit, jos ollut joku... No silloin kun oli ub kanssa sitä Sodan tynkää siinä, niin poliisi soitti muutaman kerran, että nyt on niin kuin vaikka vuorokauden sisällä olevaa tiedustelutietoa, että sut yritetään tappaa, että jos sä pääsit johonkin, niin, niin lähde ihmeessä, nyt on semmoinen tilanne. Mulla on parikin kertaa poliisi itse soittanut tämmöiset jutut. Niin silloin mä lähetin yleensä perheen mökille ja latailin lippaat siinä ja odottelin, että tuleeko mitään. Niin siis poliisi on soittanut sulle, että Joo. nyt Joo. Sama samaan aikaan, kun sit poliisi kuitenkin jahtaa suorituksesta. Joo. Joo, Siellä on itse asiassa pari ihan, ihan tosi hyvää kyttää ollut, mitkä tajuu sen, että se on vaan duuni. Se, se on meillekin ollut vaan duuni. Mä en ihan käsitä sitä semmoista, ikään kuin joku syyttäjä saattaa olla semmoinen, että se käy sotaa sua vastaan, se, se, äh, se vihaa sua, vaikka mä oon eronnut kymmenen vuotta sitten, niin saattaa olla semmoista, sä näet, että on ihan hirveät angstit. Ja sitten taas toisinpäin, että joku, tiedätkö, se rosvo käy siviili, siviilisolevan poliisin päälle, että sä et osaa olla tässä baarissa tai lähde vittuun täältä ja se on ihan naurettavaa ne tekee niin duuninsa siinä, missä mekin se on niin kuin hyväksyttävä se asia. Ja sitten jos ne tuomiot tulee, kun ne tulee niin kuin sellaisesta, minkä sä oot tehnyt, niin mitä sitä mussuttamaan? Se, se, silloin kun ne tulee reilusti. Mutta tota, niin kuin mä sanoin, niin noissa huumehommat on oikeastaan ainoa, missä voi tulla vähän semmoista. muuten poliisi tai toi oikeuslaitos onnistuu kyllä todella hyvin. Entä tämmöinen? välillä kuulee semmoisia lausuntoja tämmöisten niin jengien suunnalta, että, että, tässä on kysymys pelkästään vaan moottoripyöristä. Että ei, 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 ei niin kuin huumekaupalla ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Niin mikä, mikä sun reaktio niihin on? No tota, sit pitää rajaa vähän silleen, että kaikki jengit ei ole mitään rikollisjärjestöjä, On, on hirveästi ihan, ihan rehtejä, prätkäkerhoja ja, ja näin. Sit, sille ei yleistä ei saa. Mutta jos me nyt puhutaan näistä pandiiteistä ja helvetienkeleistä, tällaisista isoista kansainvälisistä organisaatioista, niin totta kai ne länkyttää sillä, sellaista mantraa, kun niiden olemassaolo on ihan hiuskarvan varas. Kohta ne kielletään. Mutta siis pitäisi olla vähän älyinen, että uskoo tuollaiset jutut. Se, se, on ihan naurettavaa skeidaa. Onhan niinku sitten taas vastapainoksi esittää lukematon määrä rikostutkintoja, henkirikoksia, mihin ollaan syyllistytty, niin kyllä se nyt puhuu vähän toisenlaista kieltä. Yleensä, yleensä, se mene silleen, että sitten näiden kerhojen suunnalta, jos siis sanotaan, että ei tämä nyt mitään, mitään ammattirikollisuutta ole, niin sanotaan, että nämä nyt on yksittäisten kerhon jäsenten jotain omia asioita, että ei meillä nyt kerhon, kerhonaan tässä mitään tekemistä. Joo, tuommoinen se taitaa olla se, se mantra, mitä sanotaan, mutta kyllä se Kyllä se on ihan toisenlainen homma. Että se huumekauppa on se pääasiallinen juttu, mitä tehdään. Cannonballissa oli jonkun verran talousjuttu niitä veropetoksia sellaisia. Et yleensä se tarkoitti sitä, että pyöritetään jotain raksapisnestä pimeänä ja jätetään kaikki alvit ja muut haisee sitten siihen laitetaan vielä maalivahdiksi siihen hommaan sitten joku just jengi tullut hangaround tai prospekt mikä lopuksi ottaa tuomion siitä. Niin eli voiko, sanoa, että, tai kun tuossa aikaisemmin sanoit, että, että myös, myös sitten tässä huumekaupassa, niin että se oli semmoista ihmisten hyväksikäyttöä, niin oliko, siinä, tai että oliko se mentaliteetti yleisesti semmoinen, että, että sitten nämä, jotka on tullut kaikista uusimpana, niin niitä voi, että ne voidaan pistää sitten tekemään ne likaset temput, jotta sitten ei itse ite, ite jää kiinni. Niin. mutta eihän se nyt ole, sillähän kaikki mafiat toimii, se öö, paskavalu joka firmassa. Yleensä se tapahtuu, no mä kerron tämmöisen tarinan, mitä se yleensä menee se huumekauppa, niin kertokaa te sitten, että onko siinä jotain veljeyttä tai jotain sellaista. Me hoidetaan iso erä. Se kate tehdään siihen sillä tavalla, että se, sitä jatketaan yleensä satapinnaa. Sitä ö, kaksi kiloa muuttuu neljäksi kiloksi ja näin. Sitten me työnnetään sitä eteenpäin meidän chaptereiden pomolle, mikä jatkaa sitä taas satapinnaa. Eli sitten siellä on enää 25 prosenttia sitä alkuperäistä ainetta ja loppu muu on jotain paskaa. Ja sitten se myydään sille just kerho tulee tai annetaan velaksi, mikä on jo aika paljon vaikeampi myydä kuin siinä ensimmäisessä osoitteessa. Onko se niinku reilu? Ja, ja tota, sitten jos ei se maksa sitä, niin se hakataan ja sen prätkä viedään. Kysy vaan, miksi se on tullut, tulee sinne. <tuhu> niinku tai että just, että te, tekee tuommoisia hommia, missä on, par, niin kuulostaa että melkein hävittävää vaan. No ei ne mitään, ei ne mitään hyviä hommia ole, mutta niin kuin mä sanoin, niin ne on aika semmoisia tyhjätaskuja ja semmoisia, ei niille oikein niin mitään muutakaan. Se on jo, mä koin niinku semmosen semmoisen monelle jengiläiselle haasteelliseksi, että sä saat käsirahan johonkin prätkää semmoisen niin muutaman tonnin jumppaamiseen. No sitten tietenkään luottotietoja, että ne pitää laittaa jonkun mummon nimi, mutta että niin sillä tasolla mennään. Niin vaikea puhua mistään elittirikollisista. Joo. Entä jos sulta kysyis, että mitkä on, mitkä on niitä asioita, joita sitten yhteiskunnassa voitaisiin tehdä, jotta tämmöisillä rikollisjengeillä olisi mahdollisimman vähän elintilaa, ja jotta, jotta sitten mahdollisimman harva päätyisi tämmöisiin järjestöihin. No, äh, tota, nyt on tietysti nämä katujengit ja tällaiset, niin mun mielestä sitä karkotuspäätöstä pitäisi jakaa aika paljon niin kuin nopeammin. On, on niin kuin hirveän hullu tilanne musta, että joku hakee tämä turvapaikkaa, ja se syyllistyy toistuvasti riko, rikoksi. Mun reissulla mä näin monta semmoista tapausta, mikä on turvapaikkastatuksella täällä, mutta on kolmatta kertaa vankilassa. Se, se on hirmunouto yhtälö. Sitten tota, siihen omaisuuden takavarikointiin, niin siihen, kun tarkoitus on tehdä kuitenkin rahaa, ja siihen, kun sä kiristät sitä paljon, että se ei voi olla vaikka tyttöystävän nimissä se sun auto tai joku. Että kun sä ajat, silloin sut pysäytetään vaikka viisi kertaa se, sulla on aina se sama auto alla, niin voidaan katsoa, että tämä on sun auto. On, on se kenen nimis vaan. Se, se syö sitä motivaatio aivan hirveästi, kun siitä ei, tehäkään ei rahaa. Kun... Sitten tavallaan niin kuin se, semmoiset, niin asemassa mäki on ollut, niin tota, jos Jartsa olisi elänyt, niin vaikka mä olisin saanut tuomion, niin mun huumebisnekset olisi jatkunut aivan samalla tavalla, vaikka mä olisin ollut vankilassa ei, niihin olisi tapahtunut mitään muutosta. Niin ju just, se sellainen omaisuuden menettäminen, niin sit se, miksi sä jatkat sitä siellä, kun et se, ei siitä jää sulle enää mitään. Niin tota, se, semmoset on, on hyviä lääkkeitä. Sitten meillä on semmoinen, kun olla järjestäytyneen sen rikollisryhmän osallistuminen. No se on se, mistä mut on tuomittu. Se on seitsemän kohtainen. Siinä on aika Sä voit saada kaksi vuotta linnaa, jos sä annat mulle lainopillisia neuvoja tai, tai raha, rahaan liittyviä neuvoja. Tai Annat mulle auton tai yrität antaa auton, voit saada kaksi vuotta linnaa. Sen semmoinen niin tiukempi noudattaminen olisi myös tosi hyvä keino, koska voidaan ajatella, että se kerholiivi on jo niin rikoksen väline, koska se on, ne on niin, kuin, niin pelottavia, niin ikään kuin siihen jengiin kuuluminen on jo rikollista, niin tota, se olisi myös tosi tehokas keino. Mutta hei, nämähän tämmöisiä rikollisuutta tulee aina olemaan, ja sitten se muuttaa muotoa, että se olisikin hienoa, jos niitä loisi joku lääke. Tähän olisi parempi paikka elää, mutta ei, ei mullakin ole enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Miten muuten tämä, kun nyt jotkut, tästä on puhuttu, että joitain huumausaineita mahdollisesti haluttaisiin laillistaa, niin miten se näkee tämmöisen vaikutuksen? Että jos nyt meillä tulisi sanotaan alkon vieressä, olisikin sitten se joku valtion pirimarket, niin me emme <coughs> menisikö sitten näiltä jengiltä bisnesalta? No yhteiskuntahan luo sen, niinku, sen, laittoman markkinoin, markkinan, kun se on laitonta. Ä, tota, no mä vastaisin siihen näin, että meillä on ollut tämmöinen tiukka lainsäädäntö, mikä on perustunut siihen huumausaineen määrään mitä tota, enemmän sulla on sitä kamaa, niin sen kovempi tuomio sulle tulee. Vankilat on täynnä huumeista lusivin jätkiä. Mitä silloin saavutettu? Koko ajan ne määrät vaan kasvaa, mistä jutuista kunnit on kiinni. Niin pitäisikö keksiä jotain muuta? Olisiko joku muu keino hyvä? Mun mielestä just toi esimerkiksi, että se käyttäminen ei olisi rikollista, vai mikä se on se termi. Dekriminalisaatio. se. Niin tota, voisi olla hyvin esimerkiksi Portugalissa on saatu hyviä tuloksia sillä aikaiseksi. Voisi kokeilla Suomessakin. Mä ymmärrän sen, kun meillä on niin vitun jäykkä tämä virkamieskoneisto, niin niillä on ihan oma mafia. Niin siinä samalla sitten myönnettäisiin ikään kuin, nostettaisiin vähän kädet pystyyn. Niin kyllä siellä on sitä vastavoimaa niin paljon, että en mä tiedä, meneekö se Suomessa läpi. Jotenkin kuvittelisi, että nyt kun tätä laillistamista ja dekriminalisaatio on tapahtunut niin monessa muussa länsimaisessa, okei, no ei vielä tosi monessa, mutta siis sillä että selkeästi, selkeästi on tämmöinen trendi, että sitten se olisi vaan ajan kysymys, milloin se myös sitten tulisi Suomeenkin kanssa. Että mä en tiedä, että onko, se, onko se nyt sitten viisi vuotta vai onko se kymmenen vuotta vai 15 vuotta, mutta jotenkin näyttäisi sieltä, että maailmanlaajuisesti länsimaissa, tai no, länsimaissa, niin ainakin se suunta, suunta tuonne päin. Niin kun ei se ole mikään rikollista juttu, pelkästään vaan niin munkin kaltaiset silaposket, niinku, siis varsinkin jos puhutaan kevyemmistä huumausaineista, niin siis niin sen käytö yleisyys vaan nykyään. Niin. niin oliko sillä, että kanna, kannabista on kokeillut puolet vai jo yli puolet tietyn ikäisistä nuorista miehistä? Tyyli jotain tuommoista. No eihän mun mielestä tuommoinen joku perus on edes mikä konna. Ei. Mun, mun, näkemys on semmoinen, mutta mut, mut sitten taas niin kun, jos mä omasta elämästä haluaisin jotain sanoa, niin mä oon ollut absoluutisti jostain 2016 muistaakseni otin vikat juurit. Sen jälkeen en ottanut edes saunakaljaa, niin mä en pärjäisi, jos mä ottaisin ihan vaikka parikin kaljaa. Mä, mä en niin pärjäisi tällä tavalla. Se, Silloin mä olisin ylittänyt sen kynnyksen, minkä mä oon itselleni luonut. Mä, niin, seuraavaksi mä ottaisin viisi kaljaa, sitten 15 kaljaa ja sitten pullon piskiä siihen perään. Sitten ollaankin ihan vitu vähän lähellä vankilareissua, kun mun niin kuin ikään kuin semmoinen harkintakyky siitä laskisi, niin sitten mä saisin jotain ideoita. Et mulla on kuitenkin jäänyt kuittaamatta tuosta konnamaailmasta niin muutama juttu, niin mä oon aika varma, että mä lähtisin kuittaa niitä. Mennäänkö sä, että sulla sulla sitten, että jos, jos, olisi tarpeeksi viinaa koneessa, niin heräisi se koston halu jollain Joo, tavalla. Joo, ja mä tunnistan sen, niin sen takia mulla menee hienosti näin, kun mä en ota mitään. Enkä mä tule koskaan enää mitään ottaakaan, enkä kostaa mitään asioita, <laughs> mutta tota, jos niin kuin tämmöinen ajatusleikki, että kun puhuttiin tämmöisestä päihteettömyydestä ja muuta, niin, niin mun, mun, tapauksessa pitää mennä tällä tavalla. Koiko sä, että onko muuten sitten ollut nuoruudessa ja ehkä sitten aikuisuudessakin niin impulsiivinen tai äkkipikainen. On joo, joo ja sitten kato kun vetänyt kovat juurit, niin mitä tahansa voi tapahtua. Ihan siis mitä tahansa. Sä voit herää silleen, että sulla on elinkautinen päällä. Niin tota, ei kannata. Hyvä tietää omat rajansa. Niin. Tuosta Tost, on joku tutkimus, tai jonkun tutkimuksen muista lukeneeni, että Suomessa on tämmöinen niin sanottu rähinäviina-geeni, että et joillakin, joillakin ihmisillä sitten alkoholi, alkoholin nauttiminen ähm, s, niin jotenkin tekisi sit vähän niin poikkeuksellisen impulsiiviseksi ja aggressiiviseksi. Että se on niin että et se voi olla, että jos, jos on tietty geeni, niin sitten, sitten tota alkoholi vaikuttaa eri tavalla kuin taas keskimäärätä Joo, ja siis mun mielestä, mä lukenut semmoisen, että Itä-Suomesta on niin kuin yleisempää kuin Länsi-Suomessa. Se voi, se voi olla. Nyt se, on se, mulla on selitys tähän. Ne on, tota, ne on ihmisen ja ryssän sekoituksia, itä, itä, mitä lähemmäs itää mennään. Sitten sit siinä tulee tällainen re, ilmiö. Who knows? Entä, entä sitten tämä impulsiivisuus muuten, niin pystyykö se jotenkin kuvailemaan sitä, että et mikä, tai tämä äkkipikaisuus, että onko jotenkin niin, että jos on, jos on tapahtunut, sanotaan, että... No kuvitellaan se esimerkki, minkä heitit, että, että, että liikenteessä että joku vähän liian, liian pitkään ja liian intensiivisesti tuijottaisi. Että, että mitä siinä jotenkin sillä hetkellä korvien välissä tapahtuu, jos, jos tulee se fiilis, että nyt, nyt pitää vähän jotenkin tämä, tämä ratkaisu? No no siis mun väkivaltatilanteet on tullut tietenkin siitä kasvojen menetyksestä. Käy joku semmoinen juttu, että joku vittuilee sulle pahasti, että sä menetät kasvos, niin sit mun ratkaisu on siihen ollut hyökkää kimppuun. Tuommoinen liikenneraivo, semmoinen, en, en mä tiedä, se on jotenkin niin ihanakin fiilis semmoinen, kun se hermo palaa vaan niin, ei oo vittu mitään väliä enää. <töksikin> en, mä, en, mä, tiedä. Hyvä, että ne on takanapäin. <töksikin> Mutta kasvojen kasvoin menettäminen. <töksikin> joo, joo. Onko se jollain tavalla liittynyt sitten egoon? Varmaan jokin semmoinen, että, että sä huonoa itse tuntuu. tai en, en mä tiedä, mistä semmoinen, ei mua kukaan nuppilääkäri tutkinut, ja mikä se semmoinen on, se, kato, kun noissa hommissa sulle ei ole niinku varaa menettää niitä kasvoja. Onko se siis? jotenkin se, että, että jotta voi pysyä siinä valtaasemassa. asemassa Joo, niin pitää käyttää ei sulla, sulla, niin, sulla ole mitään varaa niinku näyttää heikot missään tilanteessa. Niin tota, se on niin semmoista tuntosarvet pystyssä olemista sitten, että, että jos joku yrittää ihan jo puheen tasolla hyppiä sun niil, silmille, niin sit sille pitää antaa muikkari siitä. Niin onks, onks tota, o, koskaan nähnyt, ähm, että jengiläiset tai kerholaiset vaikka itkis, jos siis kyse ei ole semmoisessa tilanteessa, missä nyt jollekin sit annetaan poskelle, että et, et onks, onks niin kuin, tämmöistä liikuttumista esimerkiksi nähnyt missään tilanteessa? On, on tuommoinen mahdollista, että saat vaikka lapseen ja sä liikutut. Ei, ei, se, ei, se, semmoista ole, mutta niinku, jos sä siellä rupeat niinku, esimerkiksi sua ojennetaan, että sä oot mokannut jotain, sulle vedetään pari avaria, että sä rupeat speedaa siinä, niin tota, sitten sä saat niitä kyllä tukevasti lisää ja varmaan ajeta helvettiä siitä, että siinä on sitten ihan turha ruikuttaa, mitä ei sieltä löydy mitään sellaista sympatiaa. Että, no, sä mielessä, no me lopetellaan tässä. <tulja> et parempi niellä niin, ne kyyneleet siinä ihan <tulja> niin, mukisemmat. Niin. ja ottaa ne, mitä on, on tulossa. Mm. Joo, sitten voisi ihan loppuun, loppuun vielä tota kysyä sun tubettamisesta. At sä oot nyt, nyt alkanut tehdä omaa, omaa tubea, niin kuin tuossa aikaisemmin tuli ilmi, on, on, seuraajikin jonkun, jonkun verran ehtinyt tulla. Että mist, mistä sulle tämä ajatus tubettamisesta tuli? Äh, no tota, mä oon huomannut siitä, siitä, sosiaalisesta mediasta, että mua seuraa hirveän nuoret ihmiset. Mulla on siinä TikTokissa joku, onko mun 46 000 seuraajaa ja tubes on 37 000. Mutta en mä ollut muutama muutaman kuukauden. Mä dikkaan siitä sosiaalisesta mediasta siinä mielessä, että sä saat olla oman itses herra. Sä voit julkaista semmoista materiaalia, mitä sua huvittaa. Ja tota, ja tota sua ei ole niin mikään joku helvetin iso mediatalo kertomassa, mitä sun pitää tehdä nyt. Ja tota, mulla on siinä hyvä porukka. Mulla on, me ollaan semmoisia niin muskettisotureita, että se perustuu vapaaehtoisuuteen, kenenkään ei ole niin – jollain sopimuksella on sidottu tähän, että jokainen haluaa olla tässä messissä. Ja yksi kaveri myy ja yksi kuvaa ja edaa ja mä oon sitten se tähti ja meillä on niinku semmoinen ihan hyvä pössi siinä. Ja tota, jengi on dikannut niistä. Sehän sitä niinku ruokkii. Sillä semmoinen viihdyttäjä vastuulla on pakko tehdä lisää sen tyyppisesti. Et, äh, ja mä oon sitä sen... Enempää kelailla. Mä, mä, teen niin kauan, kun jengi dikkaa katsoa niitä. Tuleeko fiilis, että tiimi toimii kuin vanhan hyvin aikoina vai ei kuitenkaan ihan samalla? Niin kuin rahallisesti? Ei, tai siis se semmoinen, kun sä kuolet, on noita just eri jäseniä, niin mulla tuli mieleen, että on, on, onko siis semmoista fiilistä ikinä, että aah, tässä on niin kuin vähän samalla lailla tämmöinen tiimi kasattu. No mä oon aina ollut yrittäjä, niin, kuin, niin se on semmoista pelaamista kuitenkin. Ihan konna se on semmoista pelaamista, että nyt mä saan tämän jutun, niin mä teen sillä ton jutun. Ja sitten kun mä saan sen jutun, niin mä teen tämän jutun. Sehän on niin kuin semmoista samanlaista kaikki yrittäminen. Kyllä mä sitä yritän kehittää siinä. Musta some on sellaista, että sitä pitää jaksaa tehdä koko ajan tasaisesti. Ja sä et saa ikään kuin, vaikka sulla olisi 50 000 Instagram-seuraajaa, sä et saa niitä välttämättä TikTokkiin näin suoraan. Se eh, kaikkea pitää koko ajan tehdä sillä tavalla tasaisesti. Ja onhan se nyt jo sen verran iso, että mä saan ihan liksaa niistä hommista, että eh, – Ihan ihan jees. Onko tässä tällä hetkellä jotenkin toisenlainen semmoinen pohjavire tai fiilis, jos miettii tavallaan sitä rikollista elämää ja nyt tätä nykyistä, nykyistä elämää, että et onko jollain tavalla semmoinen, onko kevyempi olo? He, aika lievä ilmaisu. Kevyempi olo, hei. Mä oon tässä aika nauravainen kaveri ja näin, mulla on hyvä fiilis ja ja semmoinen mä oikeastikin oon ja, ja, mun ei tarvi stressaa, että onko mä jäänyt jo kiinni, jääks mä ensi viikolla kiinni, kuukauden päästä. Lähteekö mut nämä kaikki jutut, mitä mä oon saanut haalittua, millä mä selitän ne. Siis vittu mun elämä oli kamalainen tuomio. Mä, ä, mulla oli niin kova paine niin muista rikollisjärjestöistä Kun, mä, kun poliisi soittaa sulle, että hei, sua yritetään tappaa nyt tänä viikonloppuna. Kyllä se silloin on semmoinen, että sua oikeasti yritetään tappaa. Ja tota, sit samaa hengenvetoa yrität pyörittää niitä ovi. Se portsarina olo sellaisessa, että se on kaameet, koska silloin kaikki tietää, missä sä oot, mihin sut voidaan niin listii. Oot siinä ovella silleen, että sulla on luotiliivit ja pari klokkii taskussa ja vähän virtolippait niihin. Ja, ja sitten semmoinen, sä oot itse semmoiseen tilaan, semmoiseen sotatilaa, että nyt sitten tämä vittu katsotaan tämä asia. Niin ei se ihan niin ole. Semmoisessa, ei se niinku hirveästi hymyilytä. Semmoista se elämä oli ennen tuomioa, niin kyllä se aika, aika, kuluttavaa on, on ja eihän siitä ilman semmoisia osumia selvinnyt, selvinnyt että et tota, sustaa piti lyödä aika kivasti ja viinaa piti ottaa aika kivasti ja vähän raitaakin vetää siihen päälle, että vähän niin kuin nollailla sitä tilannetta, niin ei se nyt kovin semmoinen onnellinen bolio. Ajatteletko sä, että nyt tämän tuben myötä sitten voisi, voisi olla jollain tavalla positiivinen esikuva nuorelle. Joo, ja mä oon saanutkin siitä semmoista palautetta, että tosi paljon. Siis, siis niin kuin tosi paljon tulee sellaista, ja, ja tota... No just, että kutsutaan tuommoisiin kouluihin puhujaksi ja tällaisia, ettei ennen olisi ollut puhettakaan Että jos ikään kuin sä oot takas vähän semmoinen yhteiskunnan hyvissä kirjoissa, että sä kelpaat. Sama jotkut TV-esiintymiset, että ikään kuin saa ole jo ihan hyviskirjoissa tuomio suorittanut ja, ja, näin poispäin. Yksi, mun tulee yksi, yksi mieleen, onko sulla Leivi vielä? Ähm, vielä semmoinen, kun me ollaan nyt, nyt käsitelty miehisyyttä ja, ja maskuliinisuutta parissa, parissa jaksossa, missä tota, ää, hetkän, nyt onko ihan kaikki, kaikki ei ole tällä hetkellä vielä julkaistu, mutta ää, mut just sanoit, että, että kun noissa kerhoissa tavallaan oli se, tai jotenkin niin se kuva, että siellä, siellä ei hirveästi silleen niin kuin näytetty heikkoutta ja se, sitä ei saanut näyttää. Ja Mielestäni jollain tavalla on ihan ymmärrettävää, että, että, miten se maailma toimii tai näin, mutta että miten, mitä sä yleisesti niin ajattelet, ajattelet, silleen miehisyydestä ja, ja tota, vaikka jostain tunteiden näyttämisestä, että, et, et mikä, jos puhutaan nyt vaikka jostain 10-15-vuotiaista tai sitten vaikka 15-20-vuotiaista nuorista kundeista, että, että mikä sun nähdäksesi on semmoinen terve, ja positiivisella tavalla maskuliininen miehisyyden malli? Vaikea kysteri. Tota, mies on sellainen, mikä pitää puheensa. Kyllä mies voi näyttää tunteensa. Ihan, mä itken ja aika helpostikin, jos on joku sellainen, sellainen niin kuin tunteellinen tilanne tai semmoinen joku hellyyttävä juttu tai joku, niin kyllä mulla itku tulee heti ja en mä pidä itseäni mitenkään vähemmän miehenä. Ää, en mä osaa sitä, ää, sitä silleen kuvailla. Mun mielestä niin kuin, ehkä kun mä olen vähän vanhempi, niin mun mielestä joka miehen pitää olla sellainen soturi, sellainen niin kuin arjen soturi, että sun lapset katsoo sua, se imee vaikutteita, niin tota, hoidat sen oman tonttisen. Semmoinen, semmoinen, on mies. Toi pitää puheensa, se on hyvä. Just näin. Yes. Tuo right. on Laitetaanko? Joo, kiitos Immu vierailusta. Kiitti. Joo. Sai tulla. Joo, kiitti vierailusta. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuulijalle. Jos tykkäsit jaksosta, pistäkää peukkuun ja tulkaa ihmeessä tuben puolelle kommentoimaan, mitä ajattelitte tästä jaksosta. Ja käykää tsekkaamassa Immunkin tubekanava ja me kuulemme ja nähdään taas ensi jaksossa.